Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson parin. tällä puolella meidän ihanaa antiloopin Opin podcast-studiota höpisee meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieras höpisee Teemu Liila. Pöydän toisella puolella hiihtoratsastuksen SM-mestari Jaajo Linnomaa. Tervetuloa sijoituskästiin. Vuodelta 2011. Kiitos oikein paljon. Me ollaan joskus jopa jätetty vähän vitsiäkin tosta, että kun niitä titteleitä on niin paljon, että on median moniosa ja kaikkea muuta. Mutta kyllä mulle oikeasti riittää ihan hyvin se, että mä olen hiihtoratsastuksen Suomen mestari, koska se on aika pitkälle ainoa, mitä mä oon niin urheilusaralla ikinä saavuttanut. Mun... Ja sitten mun pitää muistaa myös, että Toton SM2-vuodet 2009. Oho. Että tota... mutta tota... No niin, tosi kovia saavutuksia. Kyllä noin pitää nostaa. Ehdottomasti. Mutta joo, hei tervetuloa ja jo munkin puolesta. Tänään puhutaan yrittämisestä, henkilöbrändäyksestä ja sijoittamisesta loppuun, että minkälaista sijoitusta on sulla. Mutta ihan aika meillä on lämmittelykysymyksiä, että päästään vauhtiin ja nyt on vielä niin semi-alkuvuosi tässä. Joo. Ja sä oot tottunut pitäen uuden vuoden rakettishown ilmeisesti sun lapsille niin kuin aina. Joo. Ensisijaisesti sit sinne välillä tulee jotain muutakin yleisöpaikalle, niin minkälainen, oliko onnistunut tänä vuonna? Oli onnistunut, joo. Mä tota, keräsin raketit ja mentiin tonne Tapiolaan ja siellä sitten tota, oli Anni ja Ilkka, mun vanhat radiokaverit ja meidän kaikkien lapset ja ammuttimme siinä vähän taivaalle valoa, että tota, ihan, ihan hyvä oli. Vai että tuliko ulkopuolista väkeä paikalla? No sanotaan näin, että kyllä siinä, oli, siinä matkan oli vähän niin tota, rannassa jotain kävelijöitäkin ja kyllä he ihan uploadit antoi ja kaikilla oli ihan hyvä meininki. Et kyllä mä sanoin, että siinä varmaan sinne parisataa euroa niin ammuttiin taivaan tuuliin, mutta kerrokos ja. sitä vuodessa. Kyllä. Vaikka moni nyt tuntee selkeästi tästä hiihtoratsastuksen niin kuin saavutuksesta mutta osa saattaa tuntea sinut myös niin televisiosta. Niin esimerkiksi tästä Haluatko miljonääriä juontamisesta, niin mikä on siellä tapahtunut kiusallisin moka? Onko siellä jotain, mitä ei ole ikin päässyt niin TVCn asti? No se on ehkä niin kuin jälkeenpäin, että se mitä jengi ei välttämättä ymmärrä, että esimerkiksi haluatko miljonääriksi ohjelma, niin sitä kuottiin neljä jaksoa päivässä. Tarkoittaa mm. siis sitä, että mä kävin aamulla tekee ekaksi, heräsi aamulla viideltä, menin kuudelta studioon, tein kuudesta kymmenen ekaksi neljä tuntia tota, aamu livenä, hyppäsi siitä autoa, ajoi studiolle, ei mitään muuta kuin puuterit naamaa ja sitten ensimmäiset kilpailijat sinne tota, paikan päälle. Mä kävin niiden kanssa kaikkien kanssa juttelemassa. Sitten tulee ensimmäiseen jaksoon live-yleisö. Mä menen aina ennen ohjelmaa, niin menen aina yleisölle heittää vitsit ja lämmittelyt ja muut. Sitten se jälkeen lavan taakse. Sitten aloitetaan show, istutaan tunniksi alas. Tunnin mittainen ohjelma tehdään. Sitten siinä käy, miten käy. Sen jälkeen live-yleisö menee vaihtuu. Tulee todennäköisesti uudet kilpailijat taas sama rumba uudestaan. Että sit, kun sä vedät tän niin kuin neljä kertaa putkea ja tuut kymmenen aikaa illalla himaa, niin jos sä, niin kuin vuotta myöhemmin kadulla tapaat jonkun tyyppi, joka tulee silleen, jaa joo, morjesta, mitä jätkä, mä ei mitään, mikä, mikä mestari, että mikä jätkä. Ei mitään, muistat, että mä olin, haluatko miljonääriksi olemassa? Vitsi, en muista, että olitko se vai? Jonkun kaverina vai? Mä olin kilpailmassa. Mihin sä pääsit? Kymppi tonni. Mä oon, no, siinä varmaan tunnin verran siinä mun edessä istunut. <laughs> että tiedäksä silleen niin kuin se on niinku ehkä nolo. Et kuitenkin okay. se, mä tykkäsin sen ohjelman juontamisesta, mä tykkäsin niinku, ää, siitä roolista, mutta muthan valittiin siihen formaattiin sen takia, että haluttiin niinku muuttaa formaattia niin, että, että se juontaja on myös sen kilpailijan kaveri. Niin kyllähän mä oikeasti kun halusin, että ne voittaa miljoonan. niin mähän niinku halattiin ja oltiin, että mit, mitä jätkä, sä ihan paras ikinä. Nyt. Ja sitten me tavataan niin vuotta myöhemmin, ja mä en muista koko jätkä. Hyvä kaveri, kun ei tunnistu niin, <laughs> jälkeen. <laughs> niin, niin, niin tota, tota, kyllä, kyl, niinku tämmöisiä hetkiä tulee. Ää, ei siellä sinällään niin mitään hirveän noloa, no semmoinen oli hauska tarina, on pakko kertoa teille, kun tässä meillä ei ole mitään aikarajaa, niin kyseessä on kuitenkin niin kuin maailman tunnettu TV-formaatti ja se on aika varjeltu, tarkoitti sitä, että kun sitä ruvettiin Suomesta uudestaan tekemään, tuli uusi juontaja, niin sieltä tuli siis Lontoon päästä lens koko delegaatio tänne Suomeen ja sitten tapas mut ja me juteltiin siinä niitä näitä ja mä kyselin heiltä, että oletteko nyt ihan varmoja, että mä oon oikein mies tai haluatko mä oon juontajaksi, että tiedättekö te kuka mä oon ja he on tehnyt kaiken pohjatyö ja kaikki on jees ja oltiin siinä. Sitten silloin oli sellainen harmaa hapsinen herrasmies, joka on varmaan niin kiertänyt 52 maassa juttelemassa kaikkien juontajien kanssa, niin sitten se kysyi mulle tälleen, että hei, että ymmärsikö mä oikein, että tota, sä juonat suonen kuunnellun aamuja. Mä oot, joo, joo. Okei, ja nyt se on tietää miljonääri. Joo. Onko se näytellyt parissa leffassakin? Niin kuin? Mä oon, että joo. Sitten se oli tullut, jossain TV-sarjassa. Joo. Sitten sä oot yrittäjä. Ja... Mä oon, että joo. Sä kysyt, vasta tähän sä Suomen top 10 rikkaimman joukossa? Sitten mä silleen, että vittu, en lähelläkään. Niin hän oli silleen, että okei, okei. Kun hän miettii vaikka Ryan Seacrestia, joka on idolsjuontaja ja radiojuontaja, mm. niin hän on ihan multimiljonääreinen. Mä sanon, että ei meidän Suomessa. Ne hänen käsitys siitä, että niin kuin, että, että jos saat Suomessa niin kuin Suomen kuunnelluma aamuohjelman juontaja lauantain prime timeilla on ohjelma, niin hänen olettamusarvo oli se, että mun on todennäköisesti 30 miljoonaa tilin. Mutta se unohti, että Suomessa on 5,5 miljoonaa ihmistä. Hän varmaan unohti sen, mutta totta, tai sitten hän ei välttämättä tiennyt sitä. Mutta näiden kaikkien lisäksi on myös matkatoimistovirkailija ja sua on kielletty toimimasta tällä alalla, niin pakko kysyä, että oot sä... no okei, pieni pohjustus, sua – No sä voit itse pohjustaa, minkä takia sua kiellettiin, Joo. koska sä osaat sen tarinan todennäköisesti paremmin kuin mä, mutta sitten, että oot sä pysynyt tässä lupauksessa vai oot sä tehnyt niitä hommia? – No en, eikä myöskään meidän rehtori, sen aikainen rehtori ole pysynyt lupauksessa. Totuus oli siis se, että mulla ei ollut enää niin kuin ikään kuin valmistumispaperit mistään muusta kiinni, kun mun piti semmoinen Amadeus-koe suorittaa, eli on Amadeus-järjestelmä, mistä ennen vanhaa kivijalka matkatoimistosta varattiin lennot te niin nuori, että ette muista, mutta ennen vanha Ikinä kuullutkaan. Kun, ku halu, ku mennä ulkomaille, niin kaksi ärkioskelta käytiin hakea aurinkomatkojen esite. Okay. Ja sitten aurinkomatkojen esitteessä oli kaikki hotellit laitettu tälle eri maasta. Ja sitten siinä oli aina auringolla merkattu, että monta tähteä siinä hotellissa on. Ja sitten sä katsoit niitä sellaisista näin pienistä kuvista, että tuolla on uimaallas. <laughs> sitten sä menit isin ja äidin kanssa, niin esimerkiksi keskuskadulla oli aurinkomatkojen toimisto siinä, missä on nyt ää, siinä niin Espan päädyssä, missä on nykyään kahvila tämä, mikä tämä tosi kuuluisa, Junnu, Junnut käy aina kahvis, juomaan tosi makeet kahveja. Joo, se mikä e ei mene mi juoda makeet, koska... Ei. Joku... Ei. Ah, siis Starbucks. siinä oli ennen, kuvitelkaa, että se kulmapaikka, että se on hmm. ollut niin kuin, siinä oli aurinkomatkojen toimisto. Okei. Okay. Ja sitten se menit aurinkomatkojen toimistoon sen arkioskin, sen kupongin kanssa ja olit silleen, että hei, että me haluttaisiin lähteä ulkomaille. Sitten hän Amadeus-järjestelmästä katsoi, ahaa, Espanjaan, okei, okay, Malagaan ja sitten mikä hotelli, niin tämä hotelli, missä on toi äh, sammakko-vesiliukumäki, tota, niin sinne. Sitten se on selvä. Ja sitten varas siitä kaikkea. Sitten kun loppujen lopuksi sä pääsit sinne kohteeseen ja tulit sinne hotelliin, niin sä ihmettelit, että missä se sammakko-liukumäki on. Ja sitten selvisit, että sammakko-liukumäki, se kuva, mikä oli siinä esitteessä, oli viisi vuotta vanha sammakko-liukumäki oli ollut kolme vuotta ja hotelli takana niin tota, osissaan. Tota, Mutta semmoista oli ennen matkaa. Mutta joo, mä oon tosissaan valmistunut Malmin kauppaopistossa niin matkatoimistovirkailijaksi. Ja mä sen viimeisen kokeen, niin mä en edes osannut kirjautua siihen järjestelmään sisään. Ja mä sitten sanoin, että mun on pakko päästä täältä koulusta pois ja saada paperit, että mitä tehdään. Ja sitten sovittiin näin, että merkataan sulle hyväksytty, mutta lupaat meille, että koskaan, koskaan tuu matkailualla töihin. Ja sitten mä sanoin, että se on ihan sovittu, että tämä on muutenkin ollut ihan paskaa tämä koko niin neljä vuotta, mitä mä oon täällä ollut. Terkut vaan siihen, ollut kaupallisessa se, yhteistyössä se, ei, se, se, kanssa. Se ei ollut, tota, se ei ollut, niin kuin, varmasti niinku opinnon sisällöstä kiinni, se oli ehkä enemmän meikäläisen motivaatiosta kiinni. Mutta sen verran mä sanon vaan, että mun ensimmäinen koulupäivä, kun mä menin sinne ja katoin tälleen näin sinne auditorioon, kun meidän koko luokka oli siellä, niin meidän luokalla oli siis kolme jätkää ja 32 muijaa. kyllä mä mietin, niin kuin, että oikeasti tässä tulee oikeasti. Todella hieno kauppaapisto Nyt mä ymmärrän sen naiset biisi. mut joo, niin tota, ei, ei siitä mitään se ihmisepä. Kyllähän mä järjestän nykyään raviristeilyä esimerkiksi. Mm. Et mä vuokran kokonaisen laivan ja vien sinne 2000 suomalaista ja vien ne sinne Ruotsiin ja järjestän niille ohjelmaa, niin kyllähän se on vähän niin kuin ikään kuin tämän alan hommia. Joo, mä olen ihan varma, että tässä jaksossa vielä tullaan puhua tostakin vähän. Joo, ehdottomasti. Myöhemmin. Jep, mutta ennen kuin mennään vielä siihen, niin meillä on muutama leppä, kun se riidelee. yksi on, että kun mä ajattelin, tota, mä teen tänä aamulla niin tämmöisen maistoari, ja sitten mä ajattelin, että mä täkään siihen sijoituskästi, ja sit mä täkään siihen niin jaajon. Ja sitten mä kirjoitin jaa, ja sitten sieltä löytynyt yhtään mitään, ja se johtui siitä, että sun IG, se handle on pelaaja kaksi. Wow. Mikä ihmeen pelaaja kaksi? Miksi on sun handle? No, mutta tää on taas tämmöinen juttu, että mä en tiedä, että joko te niin kuin, pystytte samaistumaan tähän, tai sitten voi olla, että tämä on taas näitä ikäluokkajuttuja. Silloin kun mä olin No se itse asiassa mun tapauksessa se liittyy Commodore 64. Se on nimittäin eka. <laughs> joo, katso jätkät. Ei Nämä on museon vaan. kama. Niin, mutta joo. mut se, se, liittyy vähän tohon. Eli ainahan se oli niin, että kun kaverin kanssa mentiin kaverin luokse pelaamaan, niin hänellä oli tehty profiili valmiiksi. Että hänellä oli oikeasti niin masa. Ja sitten sen jälkeen, koska sä olit vaan käymässä, niin ei sulle mitään profiili tehty, niin sulle vaan pantiin pelaaja kaksi. Okay. Ja sitten se on jäänyt siitä sitten. Että totta. Eikö sulla ollut itsestä konsoli, että se olet ollut vaan frendeillä pelaamassa? Vai? No frendeillä muuten vaan. Mulla ei koskaan ollut mitään parempaa kuin Commodore 64, että mä muistan mun kaveri oli Amiga ja se oli niin kuin kovin juttu ikinä. Mutta okay. Mut kyllä mun täytyy sanoa, että näistä, niin kuin sit sen jälkeen onneksi niin kuin kaupallisten yhteistyöiden ja muiden myötä, niin mulla on kyllä ollut aina Suomessa ihan ensimmäinen pleikkari aina, mikä on Suomeen tullut vitonen no. ja muuta. Että valitettavasti okay. mä en kerkeä pelaa niitä koskaan. No, no. Tämä on vaan koristeita. Joo. Joo, sitten seuraavaa kysymykseen pieni pohjustus, koska me tykätään valmistautua jaksoihin tutustumalla vieraaseen hyvin. Joo. Se on mun mielestä tosi hedelmällistä ja me päästään tapaa hienoja tyyppejä. Täällä on ollut vaikka kuinka kokeneet vieraita, niin tutustuin suhunkin kanssa ja itse asiassa se veny niinkin pitkälle kuin viime yöhön ja mä eksyin Lypsy-tubeen, ja eksyin sit sun ja Jaakko Parkkalin rankkariskaba video ja, ja itse asiassa YouTube All Stars matsissa kanssa. Ja teit, koko peli. Niin, teit jonkun ratkaisumaalin siellä, tasotus vai voittomaali. Ja hemmetin hyviä videoita, varsinkin jääkiekko koska mä oon itse pelannut koko ikäni jääkiekko. Mutta yksi juttu mua häiritsee ihan törkeästi. Mä en tiedä arvaatko mikä se on sun Ei mitään puheessa. Ei mitään jo. Siis mulla on yksi pyyntö, että pystyisit sä lopettamaan niin ku, rangaistuslaukauksen kutsumista pilkuksi Aijaa. jääkiekossa. Sehän tämä tulee suoraan fudiksesta. Se tulee varmaan suoraan fudiksesta, joo. Tota, mä, voin, mä voin pyrkiä lopettaa. Mä en tiedä, kuinka paljon mä teen vielä tulevaisuudessa rankkarivideoita, mutta tota, kyllä joo, sä Ky ihan oikein. Toivotaan, että sä teet. Ne no oli ihan viihdyttäviä. Joo, mä muistan tiedä, että se vieläkin vähän katkerana muistan sen tota siinä oli semmoinen hauska juttu, että Tuukka oli maalissa ja me Parkkalin kanssa sitten käytiin vetämässä sitten tää rankkuskaba ja mulla oli silloin tenniskyynärpää, niin mä en niin kuin oikein millään sanonut niin minkäännäköistä vetoa aikaiseksi. Se oli aika pyörimistä, että mulla on jäänyt semmoinen pieni katkeruus siitä. No sitten tuli tää YouTube All Stars peli ja eihän, kyllä mä nyt tiesin, niin kuin, että tubettajat on kovin jätki ja mä ymmärrän kyllä, niin kuin, että ne saa kansan liikkua, mutta olihan se mulle aika mageet, kun mä oon kuitenkin niin kuin pelannut joku parikymmentä vuotta lätkää ja on ollut aina tiedät sille niin kuin liian, huo, liian hyvässä joukkueessa tasoon nähden ja aina päässyt vain ainoastaan pö, niin kuin penkin päässä ime tuppiin. Ja, ja sitten yhtäkkiä mä pääsen pelaamaan yhdeksän niin tuhannen ihmisen mm. eteen. Lätkää, oli maamme laulut ja kaikki muut. Mulla oli hetki aikaa, että, että vitsi, okei. Okay, kyllä mä oon oikeesti niin niin jääkiekko niin mä oon tehnyt muralla uralla oikeat asioita ja tutustunut oikeisiin ihmisiin. Että mä nyt oon ansannut paikkani olla tänään tässä. Joo, kaikkihan kutsu mua tietenkin faijaksi, koska mä oon kaikkien niin 20 vuotta vanhempia vittu oli siinä ihan tasaiseen tahtiin, mutta oli se vaan ihan älytön juttu, kun tilanne on semmoinen, että mä en ole koskaan osannut vetää, siis niin Ei ole koskaan niin lähtenyt Svenssoni. Mulla on ehkä niin pelisilmä on ollut se, mikä on niin kantanut mua aina. Ja tota, tota, mä en ollut ikinä pitänyt kädessä hiilikuitumailaa ennen tota YouTube All Stars peliä, koska silloin kun mä oon lopettanut jääkiekon, oli vaan puumailoja. Mä kuulostan niin vanhalta, mutta anyways, niin, niin sitten mä, ne kysyi multa, että onko sun jaa jo mailaa, kun mä tulin peliin, niin mä sanoin, että ei ole mailaa, että oitakaa mulle mailaa. Sitten mulle tuotiin, että on jaa. Jos sulle mailaa. Sitten mä olin sille, että vau, wow, että mä en oo koskaan hiilikuitu pitänyt kädessä ja kokeilin vähän tälleen. Että vitsi, tää on kyllä ihan makea, tuntuu vähän tämmöiseltä jousipyssyt. Sitten me mentiin siihen alkulämmittelyyn, niin siinä on niin paljon ihmisiä ja kaikkea yleisöä ja muuta, että en mä niin kuin kertaakaan siinä vetänyt. Mä vähän yritin enemmänkin pysyä pystyssä ja vähän niin kuin kokeilin, että miten tämä, kun se kalisi se maila oud oudosti, kun tota se kiekko pyöri siinä. Ei mulla tullut pelin aikana kertaakaan niin kuin yhtäkään paikkaa, että mä olisin päässyt vetämään, että siellä mä vaan surffailin ympäri. Sitten siinä kolmannen se ehkä alkoi tuntua silleen, että nyt mä muistan, että miten luistellaan. Ja sitten siinä tulee tilanne, missä mä sitten niin kuin kävin hakemaan vähän vauhtia sieltä ja nyt tuntui niin kuin tutulta ja mä sain kiekon siitä. Ja sitten mä tulin siihen B-pisteen karille, että mä nyt kokeilen, että miten tämä veto lähtee. No nyt mä painan yli 100 kiloa ja silloin kun mä ehkä pelannut, mä oon painanut ehkä 70 kiloa. Niin mä nojasin tälleen näin siihen hiilikuitu mailla ja katoin tälle, niin ekaa kertaa elämässä mun lähtee Svenssoni, sit se menee suoraan yläputken kautta niinku tosta etuyläkulmasta sisään, 9000 ihmistä, neljä minuuttia on tilanne 5-5, 6-5 maalit, että 9000 ihmistä niinku räjähtää se halli, ja mä oon niinku tiedät silleen, mutta se menee vieläkin kylmät väreet. Mä oon sinne, mitä vittua tää tapahtuu? <laughs> et niinku oikeesti, isä ja äiti, niin kun, että isä sä turha turhaan vienyt mua treeneihin, tässä mä nyt oon. Ja oli se aika hieno fiilis. löytyy muuten mun TikTokista, käy katsomassa video. Tehdään tästä joku klippi kanssa, Joo. missä on highlightit. Se oli mut kaikista parasta, että se oli aidosti, se oli niinku aivan hävytön, se oli niinku Joo. tosi törkynen <laughs> se lauka. se, se yllätti niinku ihan jokaisen, että sä painoit sellaisen. Ja kyllä mua vähän nauratti myös se, että sit ensimmäiseksi kun mä laitoin sen tota, Instagramia oli silleen, että no niin, nyt tulee suitsutus, nyt tulee liekki. niin eka jätkä kirjoitti sinne palaututuksi. Kuka tuolla maalissa oli, joka otti tommosen ripulin sisään? <coughs> oli että okay, vitsi. Se on tikka, Aina ei voi voittaa. Mutta hyvä hetki niin eläköityy. Joo, se oli, niin kuin, mutta kyllä. Hyvä viime vuoden näytöllä niin pääsin myös sitten tämän vuoden otteluun. Siellä ollaan taas odotan sitä innolla. Se Sä vaikutat tässä keskustelua niin tosi sille rennolta mukavalta jätkältä, mutta sut tunnetaan myös diilin juontajana. Joo. Miksi sä oot niin ilkeä diilissä? Oonks mä? Oot sä vähän ilkeä. Aina, aina, jallista se on kuitenkaan. Et, et, mut aina kun on se tehtävä ja sitten kokoonnutaan sit, niin jakson lopussa siihen yhteen ja ne kannataan potkut ja käydään palautetta. Siinä on sellainen pieni draaman kaari hmm. ja sit tulee niin koko silleen niin hetki hetkellä vähän ilkeämpi. Sehän menee näin siis sillähän ei voi mitään, sehän kuuluu siihen formaattiin, ja mä voin kertoa teille siitä, että minkä verran mä oikeasti on siinä mukana, koska mä en oikeasti tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta mä en ole yrittäjä henkeä vereä. Ja mun mielestä niin kun, mä oon ollut käsikirjoittamassa niitä tehtäviä, ja mä oon silloin jo käsikirjoitusvaiheessa miettinyt silleen, että vitsi, tämä magen. Että me ollaan saatu hoidettua kauppakeskusredistä esimerkiksi näille tyypeille niin omat paikat, niin saa perustaa niin pop-up-kaupat niin itse – et niin kuin, et jos saat oikeasti yrittää ihminen, niin ihan, ihan mahtava mahdollisuus. Mm. Joten mä oon jo innoissaan, kun mä pääsen kertomaan niille, että hei tänään teidän tehtävänä on perustaa pop-up kaupat. Tsemppiä tehtävää, mennään teidät johtoryhmässä. No sit se päivä menee, Toni ja Amel pyörii siellä ja mä touhuu jotain omia juttuja. Sitten mä illalla tuun sitten sinne kuvauksia, ja sit on johtoryhmä ja, ja tota, mä tuun sieltä silleen, niin kuin, että totta kai Toni ja Amel on kertonut mulle vähän, että mm. miten tehtävä meni, mutta mä en ole päässyt juttelemaan mm. ne kilpailijoiden kanssa. Niin mähän tulen nyt innoissaan sit sieltä hissinovista tai mistä ovista ne ikinä onkaan, niin mä tuon aina sieltä silleen, että moi. Teidän tehtävä oli oikeasti tänään perustaa pop-up-liike. Vitsi, mä oon innossa, että katsotaan, mitä tässä tulee. Ja sitten sen jälkeen mä rupean kyselemään, no ei, mikä oli teidän strategia, ihan si miten meni? Ja sitten sä rupeat kertomaan mulle juttuja, niin mähän olen silloin jo suunnitteluvaiheessa, kun mä oon suunnitellut tätä tehtävää, niin mähän oon miettinyt jo silloin, mitä mä tekisin. Totta kai. Jonka jälkeen sitten se mun into on silleen, mä kuulen, että mitä te olette tehnyt, ja mä oon silleen, okei, te päätitte myydä vasaroita. Mikä tämä on? Sitten mä rupean kyselemään jossain kohtaa, että no, mutta hei, ettekö te miettinyt tällaista? Kävitte sitten katsoa siellä alakerrassa tällaista. Ettekö te huomioon, että siinä vieressä oli tämmöinen skeittiparkki, että jos te myytte nuorisovaatteita, niin miksi te ette hakenut? Niin sitten se aina tapahtuu silleen, että se mun suuri into, niin sitten sen jälkeen niin kun, että se pikkuhiljaa, mä rupean vaan hiljenee ja sitten sen jälkeen mä niin järkytyn ja on silleen. Ja sitten se lopuksi päättyy siihen, sä saat patkuttaa. Ja sitten sen jälkeen tulee yö ja seuraavan päivän mä oon taas silleen, että no niin, tänään meillä on uusi tehtävä. Yksi vähemmän, mutta tällaista tämä elämä on ja se menee eteenpäin. No. Mut jos me ihan niin jätetään vitsit sikseen, niin no. ää, mä yritän siin ohjelmassa olla samanlainen kuin mä oon oikeasti työelämässä. Että joo, ne johtoryhmähetket, missä me keskustellaan, niin kyllä mä Mulla on ihan täys oikeus kyseenalaistaa teidän tekeminen, jos mun mielestä te olette tehnyt väärin, mutta mä yritän myös itse aina kertoa, miten mä olisin sen tehnyt. Plus, että siinä kohtaa aina sitten, kun joku saa potkut, jos ei hän on nyt, niin kuin, hänellä on mitään niin kuin valtavaa syytä, että hän olisi tököllyt tai jollekin haistatellut tai jotain, muuta, niin kyllä mä yritän aina niin kuin perustella sille, niin kuin, mm. että esimerkiksi niin tälläkin kaudella, niin kyllä mä uskon, että kaikki, kenelle mä annoin sieltä monoa jossain kohtaa, niin kuin mä näen ne jossain kadulla, niin kaikki on ihan silleen, niin kuin, että mitä kuuluu ja kukkuluuruu. Että kyllä mä yritän, niin kuin, että ne ihmiset, ketkä lähtee sieltä pois, niin lähtee sieltä niin kuin hyvällä fiiliksellä. Tuo on ihan kiinnostavaa. Me ei alustatu tätä sanomaan, että me tullaan puhumaan johtamisesta, mutta tuohon liittyen voisi kysyä, että eikö sitten tule vähän semmoinen, tai totta kai siinä on draaman kaarta ja sitten on käsikirjoitusta ihan varmasti. Mm, varmasti. Videohjelma Totta kai, mutta eikö siinä tule vähän semmoinen niin kuin ei nyt pelolla johtaminen, mutta tietynlainen semmoinen niin kuin jännitys tavallaan, jos miettii, että sä oot esimies, että sulla on se niin kuin henkilö, kuka tekee niin kuin sun firmalle töitä, mm. niin mikä sun niin kuin mielipide on ylipäätänsä johtamisesta, että onko tämmöinen niin suora sanaisuus ja, ja, ja tietynlainen niin kuin sen tyyppinen tapa johtaa, mikä diilissä näkyy, niin, niin kuin sun mielestä niin kuin hyvä, vai onko ehkä semmoinen, kun nykyään on paljon moderni esimiehiä, ketkä yrittää olla semmoisia vähän kavereita ja rentoja, niin mikä sun mm. näkemys on tuohon liittyen? Mun mielestä riippuu vähän myös sit niinku työntekijästä, työtehtävästä ja, mm. ja muusta. Et nythän pitää muistaa, että mä en johda yhdessäkään tehtävässä siinä ohjelmassa. Jep. Mä vaan ja ainoastaan niin kun annan siinä palautteen. Mutta toki sitten sen jälkeen varmaan annan itsestäni jonkunnäköisen kuvan, että miten mulla on tapana toimia. Ja, ja kyllä, mun mielestä varmaan niinku se kertoo jotain, että edellisen kauden voittaja Aki, niin. Oli saanut sen diilikauden jälkeen ihan mukavan pesti hotellijohtajana Ja kun me sitten kuitenkin niinku juteltiin siinä, että mitä hän haluaa tulevaisuudessa tehdä ja muuta, niin hän totesi sit, että hän haluaisi kuitenkin tulla sitten mulle töihin. Okay. Ja tänään ollaan viimeksi niinku yhdessä pidetty palaveri ja tehty duuni ja muuta. Että et kyllä, se niinku, mun mielestä niinku hyvä johtaminen on, on sitä, että sun pitää oikeasti niinku kuunnella toista, antaa sille mahdollisimman paljon vaihtoehtoja. Hyvä johtaja, mun mielestä osaa myös delegoida asioita. Että niinku, Mulla on valtava määrä niin kuin, erilaisia hommia ja muita, mitä mä en missään nimessä tekemään. Sitten niitä niin kuin delegoidaan niin kuin, työntekijöille ja ne pitäisi myös, sitten sekin on mut tosi tärkeä juttu, että jos sä delegoit asioita muille, niin sä et voi olettaa, että ne tulee semmoisena takaisin, kun sä olit ajatellut, että sä omassa päässä sä oot ne tehnyt. Mm, että et, niin et jos sä haluat jonkun asian menevän jollain tavalla, niin tee se itse. Jos sä haluat oikeasti jonkun asian vaan saadut tehdyksi, mutta Sille ei ole ehkä välttämättä silleen niinku sulle niin suuren suurta rakkautta, niin sit sä voit oikeasti delegoida sullekin muulle. Mm. Plus et no mikromanageraus tai ei, mä yritän olla puuttumatta siihen, että miten esimerkiksi brikkoravintoloita pyöritetään. Mm. Mutta joka kerta, kun mä tuun sinne, niin mä haluan, että ulkona on liekki päällä, sisällä on tietynlainen valaistus riippuen vähän niin kuin kellonajasta ja musiikki soi tietyllä kovuudella ja minkälainen musiikki soi riippuen vähän päivästä. Niin kyllä mä tuun sinne joka kerta ja mä pyydän ne tietyt asiat, jos ne ei ole siellä kunnossa. Mutta nykyään kun mä menen sinne, niin ne on kunnossa, koska kaikki tietää, että ja jo joka kerta muuttaa noin, jos tota, niitä on laitettu. Joo. Niin se on niin kuin, siihen kantaa, että mitä viineitä tilataan tai minkä verran viini maksaa tai minkä verran muuta. Sit siihen esimerkiksi voi akioittaa sit kantaa, että mä oon nyt jo seurannut, että tässä pitää olla tän ja tämän verran katetta. Että. Joo. Ja tuossa on varmaan aika suuri ero, että sulla on, toi mitä sä äsken sanoit, niin se mm -hmm. on vähän niin kuin sellaista brand book tekemistä, mm -hmm. että sulla on joku ohjenuora, että miten ne ravintolat että näyttää hyvältä. VS siitä, että se ihan joka päivä niin kyselisit varmuuden vuoksi, että onhan tämä ok, voi te tehdä näin, niin sittenkin näin. Niin se on mm. sitä mikromanokerranista. Mutta mm. jos sen pitää sillä tasolla, että suunnittelee vaan huolella, antaa ne tietyt vaatimukset, niin onhan sekin sitten niin ihan eri asia jo. Niin, ja pitää muistaa, että ihmisiä niin kuin tässä kuitenkin niin kuin loppupeleissä ollaan. Että jos sulla on oikeasti niin kuin, tuntuu, että kun mulla on niin kuin, monta yritystä, missä mulla on kaikissa varmaan niin kuin eri yhtiökumppani. Niin se voi olla hyvin jossain kohtaa, jos sulla tulee niin joku yhtiökumppanin kanssa vähän näkemyseroa siitä, että mitkä on teidän roolit ja, ja miten tätä pitäisi tehdä. Ja, niin se kannattaa sille tosi nopeasti, että ei, ei hoideta tätä millään tekstiviestillä ei hoideta tätä sähköpostilla, ei, ei välttämättä hoideta tätä niin kuin puhelulla. Tuu käymään oikeasti meidän toimistoon tai voiko me tulla käymään jossain. Ja. Sitten että silleen niin kuin rehellisesti, että tässä on tämä vaihtoehto yksi ja tässä on vaihtoehto kaksi, vaihtoehto kolme. Tässä on se, että me tehdään yhdessä, tässä on se, että sä jatkat ja tässä on se, että mä jatkan. Että mitä me, mikä otetaan näistä vaihtoehdoista. Sitten yhtäkkiä huomataan molemmat, helveti, mitä meidän välillä on tapahtunut. Me ollaan tehty tätä viisi vuotta yhdessä. Me ollaan unohdettu kokonaan, että miksi me rakastetaan toisiamme, -hmm. miksi me ollaan perustettu tämä yritys. Hei, totta kai me mennään tällä vaihtoehdolla yksi, tehdään yhdessä. Sitten silleen mahtavaa. Mäkin halun tätä. Mutta jos me tehdään tällä, nyt niin meidän pitää uudestaan katsoa, että miten tässä viides vuodessa maailma on muuttunut, miten meidän molempien oma elämä on muuttunut, miten, kuinka paljon meillä on molemmilla aikaa laittaa enää tähän näin. Et silloin kun mä oon esimerkiksi aloittanut joitain firmoja, ei mulla ollut silloin assaria tai ei mulla ollut silloin operatiivista johtajaa. Niin nykyään sitten mun jonkun yhtiökumppani pitää ymmärtää, että sä et välttämättä enää, että mä pyöritän tätä sun kanssa, mutta sä et enää välttämättä asioi koko ajan mun kanssa. Mä oon saa asioita niin kuin mun assarin ja operatiivisen johtajan kanssa, koska ne oikeasti pystyy laittaa aikaa tähän näin, kun mä istun sijoituskästissä jätkien Mä että tämä tulisi myöhemmin tuossa jaksossa, mutta nyt kun tämä sopii tähän, niin kysyn nyt, että onko sulla, sä sanoit jo, että mieluummin delegoit, eli ulkoistat sellaisia asioita, missä et itse nauti. Se on tosi hyvä ohjenuoro jo. Onko sulla jotain, sulla on täälläkin paikalla nyt superassari, miten sä mm. että itse kutsunut Elina paikalla, niin onko sulla jotain konkreettisia esimerkkejä vaikka omasta yrittäjätaustasta, et, tai onko tullut jotain niin aha-elämyksiä, että vitsi, että just nimenomaan tällaiset asiat on tosi tehokasta ulkoista, miksi mä en ole aiemmin ulkoistanut just näitä? No, lähtökohtaisesti siitä, että puhelinnumero, mikä oli pitkään tuota nettisivulla, niin oli mun äidin puhelinnumero, koska mun äiti oli jotenkin vaan niin kuin, mä, mä olin sanonut, että mä en halua laittaa sinne mun puhelinnumero. Äiti sitten sanoi, että no joku numero sinne Finderiin pitää laittaa. Mä oon, no laitat sinne vaikka sun numeron. Sitten mä jossain kohtaa niin kuin joku mun ystävä sanoi, että et sä muuten jaa jo, että siellä sun firman numero, mikä on netissä, että jos siihen soittaa, niin sun äiti vastaa sieltä. Mä niin muuten varmaan vastaan. Mä soitin että tuleeko sulla paljon puolet? Voi kuule, tulee kaiken näköisiä. Juttelen kuule niiden kanssa niitä näitä. Mä ajattelin, onko tullut mitään pahoja? No välillä ne vähän haistattelee, mutta sitten mä sanoin, että täällä on sun äiti. Että älkää nyt minulle huuta. On hyvä strategia. Niin, mä yhtäkkiä huomasin, että vau, wow, että tämä on ihan mahtavaa. Että kiitos äiti tästä näin, mutta ehkä niinku lähtökohtaisesti mun assistentti voisi niinku käsitellä nämä hommat. Että esimerkiksi niinku kaikki info, että jaajo.fi, voi laittaa mulle niinku erilaisia kysymyksiä tai tarjouksia tai yhteistyökumppani tämmöisiä niinku ehdotuksia ja kaikkia muita, niin ei ne tule mulle että ne menee rehellisesti Elinalle. Ja sitten Elina sit perkaa niitä ja sitten kerran viikossa, kun tulee viikkopalaveri, niin Elina sanoo suunnilleen, että no tässä olisi tämmöisiä, mitä sua ehkä kiinnostaa. Ja sitten me katsotaan ne läpi ja mä vastaan niihin, vaan Elina vastaa. Joo. Ja sitten jos siinä on joku oikein semmoinen hyvä, mikä mua kiinnostaa, niin sitten saattaa olla, että jätän mulle tämä näin. Tai yhdistä mulle toisen äkiposti, niin mä sen läpi. Koska sitä on tosi, tosi paljon sitä matskua. Ja mä en ole itse oppinut sitä, että miten sanotaan ei. Mä oon oppinut se niin kuin kahdella tavalla. Se, että mä hankin itselleni Assarin, joka sanoi, että oikeasti älä tee tota, koska sulla on perjantaina niin sun lasten luisteluharjoitukset, niin me ei voida mennä päivää tekemään tätä. Ja toinen kuuluin Saku Tuomisen kirjan, Juu, Se on ihan mahtava kirja jokaiselle yhtään kiireemmälle ihmiselle. Sä ymmärrät sen, että joka kerta, kun sanot ei, niin sä oikeasti saat itsellesi aikaa. Mm. Niin sekin taito pitää oppia jossain kohtaa. Kyllä. Nyt mentiin jo aika pitkällekin joissain asioissa. Palataan kuitenkin juurille, kun puhutaan yrittäjyydestä. Niin ihan lyhyesti, että miten sä oot itse päätynyt yrittäjäksi? Ei ollut kuitenkaan mikään ykkösvaihtoehto vielä sulla nuoret. Joo, mä oon perhe ainoa lapsi ja mun isälläni on ollut tämmöinen urheilualan yritys 40 vuotta. Kun mä olin perhe ainoa lapsi, niin se oli päiväselvä asia, että musta jonain kaunina päivänä tulee Fajan firman jatkaja. Ja kaikki vähän, sen takia se opiskelukaan ei oikein maistunut, koska mä tiesin, että ihan sama mitä mä tästä koulusta ja muista suoridun, niin mulla on valmis paikka tuolla. Ja sitten vaan jossain kohtaa mä yleni pakettiautokuljettajaksi ja olin silleen, että wow, radio, toi on se mitä mä haluan joskus tehdä. Sitten ne rupesin tekemään asioita vaan ja nostaa sillä ajatuksella, että mä jonain niin kauden sinne radioon. Ää, mutta ihan ensimmäinen tämmöinen bisnesjuttu, minkä mä oon tehnyt, niin mä yläasteella kasiluokalla niin perustettiin koulun nakkikioski. Niin silloin mä niinku ekaa kertaa sain niin kuin fiiliksen, että on ongelma, siihen on ratkaisu. Sitten mennään ostaa nakkeja ja hodareita ja hinnoitellaan ne ja sitten myydään ne ja markkinoidaan niitä, niin tuli heti semmoinen fiilis, että vau, wow, itse tämä on mahtavaa, että saatiin omaa rahaa ja semmoista omaa tekemistä, että se, niin kuin se periaatteessa se, niin kuin, se on niin sitten niin aina, mä tuntuin jo silloin hyvältä. Mikä se ongelma tuossa oli, että <lain> ei, <saanut> <lain> <lain> ei se ongelma oli se, että me aloitettiin se bisnes niin oppilastoimikunnan rahoilla, niin rehtori oli vahvasti sitä mieltä, että tämä on niin kuin oppilastoimikunnan bisnes myös. Me vedettiin rahat liiviin, tietenkin koska me oltiin, niin kuin meidän idea me oltiin niin tehty duuni, niin meidän piti myös ansaita sitten siitä rahat. Tähän oli ehkä tämä rehtori ihan oikeasti, jos se mietit tänä päivänäkin, niin ne ei ollut meidän rahoja, millä se pantiin pystyyn, vaan oli oppilastoimikunnan rahoja. se oli ihan ymmärrettävää, että J.J. Groovy ajettiin konkurssiin sitten kuukauden jälkeen, kun tota sitä oli pyöritetty. Mä olin just kysymys, että nakkikioski, mutta... Meni, meni tosi hyvin. Meillä oli parin viikon jälkeen joku 6-700 markkaa rahaa kassassa ja sitten pohdittiin kaverin essen kanssa, että mitä me nyt tehdään. Ja ei, mentiin itä ostettiin semmoset, tota BMX -polkupyörät ja ostettiin semmoiset tota, BMX-polkupyörät. heti, tuli semmoinen olo, että tämä yrittäminen on kyllä mahtavaa. Perustuiko se siis siihen, että oli niin paha ruokaa koulussa? Ei. Mikä niin se perustui ohjelma. siihen, että oli pitkä päivä ja koulussa ruoka oli aina yhdeltä Sitten kun koulupäivät saattoi kestää kuitenkin kolme, oli nuoria, kasvavia, aikuisiakin, oli hirveä nälkä. Niin me mentiin aina sitten joskus siellä yhden kahden aikaa välitunnin, niin juosti aina Ostarille. Käytiin Ostarilta ostaa vähän saarioista, jauhelia, pizzaa ja erilaista sämpylää ja kaikkea muuta. Ja sit siitä tuli niin paljon sanomista, ja tuli kaikki vaaratilanteet, että joku meni siedä auton alle ja joku jäi näpistyksestä kiinni ja, ja kaikkea muuta. Niin sitten sen jälkeen kun rehtori piti meille puhuttelun siitä, että hei oikeasti, niin kun, että te ette saa mennä enää sinne ostarille, niin sitten mä tulin sieltä takaa ja ilmoitin sille, että älä nyt mieti sitä, että miksi me mennään ostarille. Että onko se sallittu vai ei, mutta että mietitään just sitä, että miksi me mennään sinne. Hmm. Että Meillä on nälkä, mä haluan oikeasti perustaa koulun Nakkikioski. Hyvä rehtori, koska se oli silleen, tee vaan mulle jonkunnäköinen niin laitetaan toteutukseen. Nuori yrittäjä. Joo. Kuin monta yritystä sulla on tällä hetkellä? Sähän on perustanut niin tosi paljon yrityksiä. Mm. Joo, ja siis kun on... no, toki pitää vähän määritellä silleen, että mitä yrityksiä mä oon perustanut ja mihin mä oon lähtenyt vaan sijoittajana mukaan. Ja sitten mulla on myös semmonen malli, että mä saatan lähteä johonkin yritykseen niin kuin osakkaaksi vaan mukaan sille, mm. silleen, että mä tuon vaan sen näkyvyyden ja, ja tota, tota, tietotaidon, mikä mulla on. Että, että tämmöisiä varmaan niin kuin Firmoja, missä silleen niin viikoittain on niin operatiivisesti, mitä me pyöritetään, niin sanoisin, että meillä on ehkä niitä kahdeksan. Sitten varmaan okay. semmoisia firmoja, missä mä oon niin sijoittajana mukana, missä mä vähän seuraan kuitenkin, että miten ne menee, niin niitä voisi olla ehkä varmaan joku neljä tai viisi. Ja sitten on niin kuin, nämä, missä mä oon niin kuin sitten vaan ikään kuin siivulla mukana, niin, tota, niin sitten mä annan niille markkinointitukea ja näkemystä siihen, että, että mihin suuntaan voitais mennä, niin niitä on pari. Okei, okay, mutta kuitenkin sille iso leija ja sä oot nähnyt tosi paljon erilaisia yrityksiä ja mm. ne on, niin ihan niinku, vähän niin tosi erilaisilta toimialoilta ja liiketoimintamalleilta. tarkoituksella. Niin, niin, tähän liittyen kyssäri, että voiko niinku mistä tahansa yrityksestä tai liiketoimintaideasta tehdä menestyksekkään? No ei varmaan, jos ei ole niinku jonkunnäköistä tietotaitoa, mutta mulla on aina ollut semmoinen ajatus, että esimerkiksi kun mä oon perustanut vaikkapa Extreme Run mm. hupijuoksutapahtuman, niin mä olin eka Saksas mä pääsin kokea sen tapahtuman siellä. Se oli nimellä Fisherman's Friend Strongman Run. Mä vedin sen läpi ja mä olin silleen, että mun on pakko saada tää Suomeen. Mutta en mä tiedä, miten tämmöinen tapahtuma järjestetään. Joten mä otin yhtiökumppaniksi kaveri, joka oli seikkailurheilija, palomies ja poliisi ammatilta. Okay. Niin mä sanoin, että hoidassa vaan tää rata. Hoidassa noin lupa-asiat kuntoon. Mä markkinoin ja hoidan tänne ihmiset. Niin kyllä tästä hyvä tulee. Nyt me ollaan 15 vuotta tehty Extreme Runia saman jätkän kanssa. Mm, yeah. niin, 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 siinä on just se niinku ero, että perustettiin raviristeily. Mä ymmärrän kyllä risteily ja mä ymmärrän, että sinne saadaan ihmiset mä osaan järjestää hyvät bileet, mutta en mä välttämättä ymmärrä, miten ravikansa saadaan sinne mukaan. Joten mä otin Janne Korven, joka on kuitenkin niin kuin Korven ravisuvun niin tota, tyyppi, niin, tota, niin sitten sanoin Jannelle, että tuossa Janne mukaan tehdä yhdessä tämä raviristeily, niin hoida sä niin ravi-ihmiset, niin mä hoidan sit bileet ja kaikki muut ja, ja. hyvin, hyvin toimii. Et nyt taas toukokuussa lähdetään ja laiva täyttyy kovaa vauhtia. Mm. No, esimerkiksi vaikka jos mietitään T-Clubia, joka on tämä T-paita firma, missä kerran kuussa toimitetaan asiakkaille T-paidat, en mä saa piirtää niitä logoja. En mä sitä osaa tehdä ollenkaan. Mun pitäisi tilanne ostaa. Totta kai luonnollinen ihminen, kenen kanssa mä se aikoinaan perustin, niin sit oli Toni Lähde. Mä sanoin, että piirässä printit ja mä hoidan markkinoinnin ja suunnitellaan yhdessä, että miten tämä liiketoimi tässä pyörii. Niin en mä sanoisi, että välttämättä yksin saa mitään aikaiseksi, ainakaan niin mun tyyppinen kaveri, joka ei välttämättä niin kun, ei ole mitään sellaista omaa niin osaamisaluetta. Et, et, kyllä mä oon, niin kuin kaikki yritykset, mitä mä oon perustanut, niin siinä on aina ollut sit joku tyyppi, joka ehkä tietää siitä mm. enemmän kuin minä. Jaa. Jos palaa vähän vielä taaksepäin siihen kysymykseen, että voiko tavallaan ihan kaikesta perustaa menestyvää yrityksen, oikein no, aika niinku random juttuja, sitten, mm. sulla on ravia risteily yhdistetty siitä kuukausitilauksella T-paita, ja mitä näitä muita vielä olikaan, no ravintola ei ole mikään sinänsä niin uniikki, vaikka sä oot tehnyt sen omalla tavalla, mm. mutta sitten kun sulla on se osaaminen, mitä hmm. sulla on, saat ollut tosi taitava niin kuin ulkoista löytää oikeat hmm. ihmiset ja markkinoida. Hmm. niin Enemmän se, mitä tässä haettiin, että voiko periaatteessa kaikilta elämän osa-alueilta, löytää menestyvä yrityksen, kun on tosi paljon sellaista, että pitäisi olla teknologiayritys ja pitäisi olla skaalautuva uusi teknologia, mitä sä hyödynnät, että periaatteessa sä et voi perustaa uutta autokorjaamoa, koska ei, ei ne menesty, niin tavallaan vähän haettiin tota kulmaa ehkä, että pystyykö ihan kaikesta tekemään oikeasti menestyvä yrityksen. En tiedä menestyvä, mutta siis jos te mietitään lähtökohtaisesti sitä, että mä joskus jutellut stand-up-komikoiden kanssa, koska mua kiinnostaa tosi paljon se, että mistä ne, niin kuin, mis ne keksii ne jutut ja miten ne pystyy vääntämään sitä huumoria. Stand-up-komikot kertoo siitä, että kun sä tarpeeksi pitkään kyseenalaistat erilaiset uutiset, aina kun sä näet jonkun uutisen, yrität kääntää sen päälaalle ja miettiä, että voisiko tämä toisinpäin olla hauska, niin sun aivot vinksahtaa sillä tavalla – että sä rupeat huomaa oikeasti niin kuin ilman hirveätä työtä, niin hauskaa tuolla, hauskaa tuolla, miten tuo ihminen käyttäytyy, mikä siinä on hauskaa, mm. niin, niin, se muuttuu siihen. Sama sulla on yrittäjänä, mulle sarja yrittää, niin mulla saattaa olla oikeasti silleen, että mun ei enää tarvitse hirveästi tehdä sen eteen työtä, koska mä nykyään joka paikassa, kun mä oon, mä tulin tänne sisään, toi nainen kertoi tuossa aulassa, että meillä on tänään niin kiireinen päivä, että meillä on kahvikuppei. Mä kysyin siltä, mitä? mmm se Miksi täällä on niin, niin paljon porukkaa täällä on, tänään? Aivan koska mua kiinnostaa tietää, että miksi täällä on tänään ollut niin paljon jengiä, että kahvikupit on loppu. Sitten me yhdessä haisteltiin ja mietittiin, että hei, täällä se ihan kalapuikolle. Oliko täältä kalapuikkoja tartarkasti? Oliko se teidän päivän niin kuin juttu, miksi täällä oli täyttä? Sitten sanoit, että no ei, kun meillä on aina niin paljon täyttä. Okei, no nyt se jäi vähän roikkuun, niin mua jäi mietittää. <sum> me me, me pitää jatkaa tätä jaksoa Sitten mä lähden käveleen, niin mä kävelin tuossa noin ja te toivotitte mut tervetulleeksi studioon. Mä sanoin, että mä käyn nopeavia katsoa, koska mä käydä katsomassa täällä, että niin kuin Kuinka täyttä täällä on? Ja mä sanoin teille heti, että hei vitsi, että tota, täällä on varmaan 90 prosenttia noista neukkareista, niin on täynnä. Et tämähän toimii tämä co-operation business täällä mm. <tämme> niin silta Että tämähän on niin mageen juttu. Et periaatteessa silleen, niin kuin, että sä oot vaan tosi kiinnostunut niin kuin kaikesta mm. yrittämisestä ja koko ajan yrität ymmärtää, että miten joku asia toimii ja miten, miten ei. Et sanotaan nyt näin, että jos me ajatellaan, että silloin kun minä olin nuori, niin ei ollut kotiin kuljetusta pizzalla. Et se mikä oli niin kuin kovin juttu oli se, että käytiin aina pizzalla perheen kanssa. No sitten lopputulos oli se, että, et jossain kohtaa niin isä ymmärsi, että sieltä paikallisista pizzejä, voi käydä hakemaan pizzaa, ja vitsi mikä fiilis oli tulla kotiin, kun se rappukäytössä haistoi, että joku on tuonut pizzaa. On mm. Koska siihen aikaan aina pizzaa piti laittaa oregano, muuten siellä on pizzaa. Niin se haisi siellä rappukäytävässä. No sitten jossain kohtaa joku sanoi tälleen, että minkä takia me ei oikeasti voitaisiin niin kuin perustaa firmaa, missä olisi pizzeria, joka veisi pizzat kotiin. Sitten tuli pizzataksi. Tosi iso bisnes jossain kohtaa joku sanoi, että vitsi, että tässä ole mitään järkeä, että minkä takia vaan jengi söisi vaan ja ainoastaan pizzaa, että niin kuin voisiko sinne viedä jotain muuta. No sitten sen jälkeen ruvettiin pohtimaan sit sitä, että tämä homma meni eteenpäin, päästään siihen, että meillä on voltti, joka käy hakemaan kaikista ravintoloista ruokaa. Nyt me tarvitaan vaan kuljettajat, koska ei välttämättä missään kiinalaisessa ravintolassa, missä haluttaisiin viedä ruokaa himaa, ei siellä ole välttämättä ketäänkään ole ajokortti. Sen takia pitää olla tämä voltti. No sitten me päästään siitä voltista, päästään seuraavaan leveliin joko sille, että ei ravintolaruokaa. Ne haluaa oikeasti niin kuin Tehdä itse sen ruoan. Sitten se rupeaa tilaamaan yhtäkkiä ruokaboksin kotiin, missä on reseptit ja sitten siellä on niinku safkat valmiina. Ja mä oon nähnyt jopa semmosia luksusruokakokki laatikoita, missä se kokki on tehnyt sen jutun. Mä tarkoitan vaan Okei. sitä tossa, että Kukaanhan ei ole keksinyt uutta bisnestä, ne on vaan keksinyt sen vanhan bisneksen päälle, että miten tämän voisi tehdä paremmin. Mm. Eli mistä tahansa bisneksestä, joka on jo toimiva, niin sä voit tehdä siitä ehkä paremman, jos sulla on itsellä vilpitön ajatus siitä, että miten mä voin tehdä tästä paremman. Ajatellaan nyt vaikka, me ollaan myyty teepaitoja yli miljoonalla eurolla niin se on iso määrä. Ihan jos sä katsot Suomen mittapuus, niin mä veikkaan, että ehkä just Makia ja Ville Beino on ehkä myynyt niin kuin enemmän teepaitoa kuin me. Me ollaan myyty teepaitoa. Miksi mä halusin teepaidan? Sen takia, että mulla on helvetin pitkä selkä. Ja aina kun mä astin normaalin teepaidan, niin mulla on aina vilkku perse, kun mä kumarruin. Sitten mä yhtäkkiä rupesin katsomaan mun teepaidan. Niin mä huomasin, että mulla on kaksi teepaitaa, mitkä on mun suosikki teepaito. Ensinnäkin Mulla on vähän tämmöinen suomalainen miesvartalo, niin näissä mä näytän, näissä mä näytän hyvältä. Nämä on riittävän pitkiä, nämä saavut näyttää vähän pidemmältä, näissä on riittävän iso kaulaukko, että mua ei hinkkaa ja niin kierrä koko ajan. Mä katsoin, mitä näissä on yhteistä, niin mä huomasin, että kaksi eri merkkiä, Tiger Sweden, Hugo Boss, molemmat tehdään Turkissa. Mä lähdin Googletta ja selvittelen, niin servis, että yli 90 prosenttia niin kuin kaikista puuvilla vaatteis, tehdään Turkissa yhdellä tietyllä alueella. Joten mä otin konsultin ja sanoin sille, että hei, ota selvää, että missä tehtaassa nämä paidat on tehty. Hmm. No sit kun se oli löytynyt se tehtaan, niin mä sanoin, että mä haluan alkaa tekemään siinä samassa tehtaassa näitä laadukkaita paitoja, mutta kun mä mun omalla brändillä, niin mä pystyn ottaa tästä hinnasta 80 pinnaa pois, koska Hugo Bossilla ja Tiger Swedenilla on kohtuullisen paljon sitä brändimaksua yep. siinä paidassa. Ja sitten se, että sun ei tarvitse enää miehenä mennä hikoilemaan vaatekauppaa, vaan sä saat sen paidan niin kerran kuus kotiin. Niin sitten siitä lähti se bisnes vaan käyntiin. Ja nyt se on pyörinyt joku niin 5-6 vuotta. Niin silleen, että ei tee paita niin mikään uusi idea on. Se, mä tilasin pikkupoikana, mä saan jo cd levyä kerran kuussa kotiin Fatserin musiikilta. Mutta se, että mä ratkaisin mun omat ongelmat ja ajattelin, että voisiko tämä ratkaista muidenkin ongelmat. Ja yhtäkkiä sitten Suomesta löytyikin 2000 ihmistä, ketkä haluaa kerran kuussa teepaidan kotiin. Niin sitten sulla on jo siinä business. Tämä on ihan tosi mielenkiintoinen ja vielä senkin takia, että kun me Kevinin kanssa, kun me tultiin tänne Siltasaareen nauhoittelee, niin puhuttiin puhelimessa ja nämä kaikki aiheet läpi, mitkä on meidän mielestä ne syyt, minkä takia kaikesta mahdollisesta voisi perustaa yrityksen, niin se oli täsmälleen sama. Ja mä taisin nostaa sen esille, että just se, että sun ei tarvitse keksiä mitään uutta, kun monesti, no varsinkin teknologiaintoilijat puhuu, että on pakko disruptoida jotain ja se kuulostaa tosi vaikealta, tosi hienolta. Periaatteessa sun pitää vaan helpottaa ihmisten arkea, vähän niin kuin raviristeilys on tehty, hmm. että sä saat sen laivan, joka venaa sua siellä ja sitten siinä laivassa on ne kaikki ravintolat, että sun ei tarvitse jättiä ravintoloja eikä tarvitse uutta laivaa. Ja eikä tarvitse in... mennä hotelliin. Niin, ihmisethän maksaa siitä ekstraa ja, ja sitten me mietittiin, no meillä on yhteistyö esimerkiksi Gomorenkaa, jos sä mietit autovuokrausta, niin ei hirveän moni halua soittaa jonnekin autovuokraamoa viiden kilsan päähän tai mennä sinne jonottaa jonkun jonolapunkaan, vaan ne haluisi himasta sohvalta vaikka keskellä yötä varaa ensi viikon keskiviikolle jonkun auton. Niin, nyt niinkin yksinkertainen juttu, että se on vaan tehty kännykkään vähän niin kuin autovuokraamisen mm. Airbnb. No okei, okay, toi oli jo aika niin hienonkuulunen bisnes, mm. mutta sellaisia periaatteessa, että sä vaan parannat jo nykyisiä juttuja. Niin... Ja sit se on venaamassa sinun siis sun kadun niin. kulmassa, mihin sä oot sen tilannut. Niin. Niin. niin, periaatteessa voi olla niin arkisia. Autoin voidaan tulla huoltaa sun pihaan sen sijaan, että olisi pelkästään niin kuin korjaamot jossain muualla. Et, et, tuodaan ne työntekijät sun pihaan. Noi yksinkertainen juttu, niin varmaan voisi olla tosi menestyvä. Mun mielestä paras fiilis yrittämisessä tai yrittäjänä niin kuin normaalissa arjessa tulee niin, että sä mietit tätä asiaa, että miten tämä toimii, ja sitten sä soitat johonkin juttuun, ja sitten sä yhtäkkiä huomaat niinku viiden minuutin kuluttua, että oho, tämä tuli muuten hoidettu. Menipä tämä hienosti. niin mm. Siis ajatellaan vaikka, että vaimo sanoi, että auto ei lähde käyntiin. Mä olisin, että no ei tämä ole totta, että oikeasti mulla ei ole akkukaapeleita, eihän tästä tule mitään. No voisikohan joku tänne tulla niin starttaamaan ton auton? Ja sitten sä oikeasti vaan katot, joku Googleta tyhjen, niin sitten joku firma on Google optimoinut itsensä just silleen, että kun espo alueelta joku kysyy, että kuka starttaa auto, niin sitten sieltä yhtäkkiä löytyy joku jääskeläinen, ja sä painat, ja jääskeläinen tulee viiden minuutin kuluttua, ja silloin mukana oma akku, minkä se laittaa siellä, se okay. vrum, se oli siinä. Sä oot yhtäkkiä silleen, että vitsi, vartti. Varttia tämä asia oli niin kuin hoidettu. Että kyllä mä niin kuin tykkään, tykkään. Vaikka tämä ei ole mikään mainos, niin mä vaan esimerkiksi aina suosittelen mun ystäville niin sen kovasen bisnestä. Okay. Eli siis yksinkertainen juttu on se, että, että ajatellaan nyt vaikka, että sinä ja minä ollaan bisneslounalla tuossa keskustassa. Ja sitten tilanne on semmoinen, että tota, mulla on tässä autoa, mä oon nyt tästä Espoosa ja mä kysyn, mihin sä oot muuten lähdössä. Ja sitten sä oot silleen, että no mä oon menossa tuonne Katainokalle hotelliin. Mä sanoin, ei ole mitään hätät, mä hoidan sulle taksi. Ja sitten mä soitan kovasti bisneksi ja auto tulee hakea sut ja menee ja se vie sut sinne ja sä kysyt, että pitäisikö maksaa, että ei, ei mitään. Jaa, jo hoitan tämän. Ja sitten sä oot että vau. Ja sitten mä saan kerran kuussa sitten suoraan mun Ikään kuin työ, taksimatkat, mitkä menee sitten firmaa ja kirjoitan selvityksen, että mm. meillä oli business loans. Niin siis ihan älyttömän niin kuin yksinkertainen juttu, mikä on mun mielestä taas niin kuin ihan valtava hyvää palvelua. Ja mm. en, en mä tiedä, niin kuin, että sellaisia pieniä juttuja, mutta joku on senkin miettinyt puolesti puolesta jeple. jossain kohtaa. Mutta sitten vaan meni hetkeen, kun mä löysin sen jotain kautta, muutaman pettymyksen kautta. Niin, niin se on mun mielestä niin kuin se mahtava juttu, että pitää vaan pitää silmät auki ja katsoa koko ajan mitä tapahtuu ympärillä, mitkä on se asia, mitkä on niin kuin sulle tärkeitä, ja jos sä pystyt niitä parantaa tavalla tai toisella jollain palvelulla tai jollain laitteella tai muulla, niin voisiko siinä olla sitten bisneksen paikka? Yksi mitä mä mietin niin sarjayrittämisessä, sarja niin on se konsepti, että sä joudut jakamaan sun resursseja tosi paljon eri yhtiöihin. Niin onko se miettinyt jaa jo, että sä olis käyttänyt kaiken? kaikki sun resurssit johonkin tiettyyn yhteen hyvään ideaan ja työstänyt sitä, sitä perustamisetkestä tähän päivään pelkästään sitä yhtä, niin olisiko tavallaan se vaikka isompi kuin tällä hetkellä vaikka kaikki sun yhtiöt niin arvoltaan Ihan yhteensä. varmasti olisi, mutta mä en olisi sitten jo linnanmaa. Mm. Koska se sarja yrittäminen on antanut mulle sitten taas niin paljon, mun henkilöbrandi on rakentunut sitten sen ympärille, ja se on ollut mun intohimo. Jos mä olisin halunnut tehdä vain ja yhtä firmaa, niin yksi mä oon jatkanut mun fire firma. Se on ihan menestynyt mm. urheilualan maahantuontiyritys. Eli mä voisin olla sielläkin. Mutta joo, varmaan kun olisin laittanut kaiken ajan ja panoksen niin kuin yhteen firmaan, niin, niin varmasti siitä olisi voinut tulla menestys. Mutta on mulla sellaisia firmoja, mihin mä en ole laittanutkaan ja ne on ihan niin kuin menestynyt. Mm. Et, Mutta et, kyllä mä varmaan silleen, niin kuin, mä oon monta kertaa miettinyt sitä, että niin kuin, ihan mahtava tarina oli se, että miten mä joskus, niin kuin, miksi ja miten mä päätin perustaa Virtual Traveller-nimisen tämmöisen, niin kuin, 360 videoalustan, jonka piti sitten tulla muuttamaan maailmaa ihan totaalisesti. Niin kyllä mä muistan vaan sen fiiliksen, kun mä sain sen ekan ajatuksen ja mä sain sen idean ja mä menin slashiin ja sitten mä tapasin sattumaltani MS-potilaita ja sinne kertoi mulle, että hei nyt on tilanne ja jo semmoinen, että, että, niin kuin, että et kaksi isointa asiaa, mikä tässä MS-sairaudessa on hirveäntä, on se, että sä et pääse enää neljä sisään, sisältä mihinkään, susta tuntuu, että maailma jää näkemättä. Ja toinen on se, että sulla ei ole sosiaalisia suhteita. Ja sitten mä menen slassiin ja mä ekaa kertaa kokeilen VR-lasia ja mä rupean miettimään silleen, niin että voisiko joku tehdä 360 videoita, missä se tekisi tämmöisiä opasretkiä juuri tämmöisille potilaille ja muille. Sitten mä sanoin oikeasti sillä hetkellä, että mä oon muuten ensi vuonna slassissa. Ja vuotta myöhemmin mä olin slassissa, mulla oli oma osasto ja mulla oli ensimmäinen applikaatio siinä. Mä olin tietysti ihan niin kuin heittäytynyt täysillä siihen mukaan, mutta se juttu oli se, että se oli niin hyvä idea, että me saatiin siihen aika paljon myös sitten niin kuin sijoittajien rahaa ja aika paljon sijoittajilla oli myös se ajatus siitä, että, että kyllä sun jaa jo pitää tehdä tätä sitten niin kuin sataprosenttisesti. Hmm. Mä olin silleen, että en mä voi tehdä tätä sataprosenttisesti, mä oon radiojuontaja, en mä oon mikä yrittäjä. Mä oon radiojuontaja, mä haluan tehdä niinku radiota, mä haluan tehdä telkkaria ja kaikkea muuta. Ja koittakaa ymmärtää, että kun mä oon radiossa ja mä teen somea, niin mä pystyn sitä kautta myös markkinoimaan tätä hmm. juttua, että näin. Ja sitten sen jälkeen siihen otettiin sitten ulkopuolinen toimitus, jotta kaikki muuta, kaikilla kaiken näköisiä erilaisia näkemyksiä. Sitten loppujen lopuksi siitä ei tullutkaan yhtään mitään. Ja kyllä mä oon jälkeenpäin miettinyt sitä monta kertaa, että no mitäs jos mä olisin jatkanut vaan sillä omalla energiaa ja sillä porukalla, kenelle me laitettiin se alkuun ja mä olisin tehnyt vaan ja ainoastaan sitä, olisiko siitä voinut tulla jotain. No ei varmasti, koska kun me oltiin sitä, mä muistan sen vieläkin, kun me oltiin kolme vuotta se tehty, oli aika hieno juttu, siinä oli 16 ihmistä oli töissä ja meidän firman puhekieli oli englantia. Tiedät, sä oltiin Maria 01 ja tiedät, sä oli oikeasti niin kuin hieno, hieno meininki siinä tekemisen meininki. ei tullut pennikään mistään ja kukaan ei tiennyt, että mistä tästä tulee ikinä mitään rahaa tekemäänkään. Mm. Mutta mä koko ajan mietin vaan sitä, että vitsi miten siistiä, että mun pienestä ajatuksesta yhtäkkiä täällä on tämmöinen ryhmä, mage ryhmä tekemässä tätä proggista. Kaikilla on niinku idea ja visio siitä, että mitä tämä voisi olla jonain päivänä. Niin oli siinä jotenkin kuitenkin niinku, että mä sanoin, että en mä ois sitä vaihtanut mihinkään. Mulla meni siihen omaa rahaa aika pitkä penniä, aikaa valtavasti ja kaikkea muut. Mutta siitä, että mä muistan sen päivän, kun mä tulin töihin ja joku sanoi tälleen mulle, jaa jo, tota, istu alas. Mä anno mitäs nyt taas, että mikä on tilanne? No nyt on sellainen tilanne, että YouTube on muuten tänään nyt sitten aloittanut semmoisen 360 videoalusta mahdollisuuden. Se, mitä me ollaan nyt tehty tässä kolme vuotta. Mä antun, no hyvä. Se so, on jees, ruvetaan käyttää sitä alustaa. Me yritettiin tehdä niin kuin ainutlaatuista 360 videoalusta, mihin saisi tosi nopeasti niin kuin ladattua todella suuria 360 videoita ja muita. Yritettiin sitä ongelmaa ratkaista siinä useampi vuosi niin sitten se oli hauskaa, että yhtenä päivänä vaan YouTube ilmoitti, että heillä on tämä mahdollisuus. Niin, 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 ajatus just siitä, että vaikka sä ihan kaikkea, niin välillä sä et niinku välttämättä siinä onnistu. Sitten sit kun me saatiin homma valmiiksi, niin tuli korona ja kukaan ei enää pystynyt matkustaa, eikä me saatu yhtään video, eikä me saatu yhtään kaupallista yhteistyötä teke, tehty. Niin sitten oli hyvä laittaa se lappu luukulle. Mutta kiva matka, en mä sitä mihinkään vaihtaisi. Joo. Et en mä tiedä. Mä jotenkin nautin niin paljon kaikista erilaisista tekemistä. Se, että mä oon suklaafirmassa osakkainen. niin mä, mun mielestä mahtava juttu on se, että mä käyn eka kerta, kun mä kävin siellä suklaafirmassa, niin mä kysyin, että saaks mä tuosta lasilla ja juoda suoraan tuosta laitteesta, mistä tuota suklaa juttu tulee. Sanoin, no, jos se on jotain, mitä haluat tehdä. Olen, on. Sitten mä tälleen otin tuopia. Mm. Ja... Join sitä tästä. On kyllä makeeta. Tää on hyvää. On vähän paksua. Mutta niinku Mä oon miettinyt että siitä lähtien, kun mä olin pikkupoikana luokkaretkellä Fatserilla, niin nyt, ollut nyt, se mä pääsin, nyt mä pääsin tekemään sen. Mäkin oon samalla, mutta <että> kaiken kaikki <laughs> on ollut. Mä niin, nyt mä pääsin tekemään sen ihan niin oikeasti oma, omassa suklaafirmassa, missä mä oon osakkaana. Niin, kyllä se on mm. niin, sitten taas tulee sellainen fiilis, että tämä on mageeta. Musta tuntuu, että monella kuitenkin käy siten, että se fiilis, kun tulee se idea, mm. se on hyvä fiilis. Mm. Ja Sitten lähtee semmoisia jopa vähän romanttisia ajatuksia siitä, miten se starttaa, että sinne lähdet skaalaa sitä. Ja se on niin kuin monelle se niin kuin siistein hetki. Ja sitten kun sä meet siihen, niin sit se osa sit romantiikasta vähän niin kuin hävii. Se ei ole enää niin seksikästä tehdä sitä päivittäistä grindaamista, mutta se on se, mitä pitää tehdä, jotta se menestyy. Niin hmm. sitten musta tuntuu, että moni hyppää seksikkästä ideasta toiseen, ja aina kun sen idean seksikkivästys lähtee, niin sit ne hyppää aina seuraavaan ideaan, ja ne ei ikinä veistä tarpeeksi pitkälle, jotta ne saisi siitä niin menestyvän yrityksen. Mä en ole varma, onko se niin huomannut ikinä tämmöistä ilmiötä ihmisissä? En mä tiedä, mä oon vähän semmonen niinku ei se sano ADHD-tapaus, mutta mä oon semmoinen silleen, niin silleen, impulsiivinen innostuja ja sarja innostuja, sarja yrittäjän lisäksi, mutta että, niin kuin, kun mä saan jonkun idean, niin mä pystyn niin seuraavaan pariin päivään miettimään mitään muuta kuin mm. sitä, että miten tämä tehdään. Nyt on iso ongelma on semmoinen, että kun mä oon niin pitkään ollut yrittäjänä, niin mä tiedän, että miten yritys perustetaan nopeasti. Mä tiedän, miten yritys saadaan, miten sille saadaan laina ja mä tiedän, että mulla on ihmiset, jotka pystyy nopeasti tekemään vaikka brändille Imagon ja logot ja kaikki muut. Mulla on kaveri valmiina, joka varaa mulle heti domanialla ja laittaa nettisivut pystyyn. niinku viikossa laittaa sen paketin kokonaan niinku Ja sit voi olla, että jos mä oon maanantaina saanut se idea, niin mulla on perjantai semmoinen olla, että tää idea on muuten ihan paskaa. Mm. <laughs> että annetaan olla. Et mulla on niinku tästäkin niinku kokemuksia. Mä pyrin jakamaan näitä kokemuksia vaikka LinkedInissä ja Instagramissa silleen niinku vaan, että hei Mäkin ihminen mä oon tämmöinen näin. Että tässä on hyvä esimerkki, miten mä aikoinaan päätin perustaa Kondok, mm. Kondok -yrityksen. ja jos Kondok-yrityksen. Ja jengi nauraa ja lukee sitä ja toteaa silleen, että hei, vitsi, mä oon ihan samanlainen. Joo. joku voi saada vaikka sisustusvietin yhtäkkiä, että sillä tulee semmoinen olo, että nyt mä haluan oikeasti tehdä tästä mun kämpästä vähän niin kuin tämmöisen talvisemman. Nyt mä muutan ihan kaikki. Ja kukaan ei oikein ymmärrä sitä, että miksi se tekee tolle, mutta se on vaan oikeasti sen niin kuin geeneis. Mun geenes on vaan tuommoinen innostuminen. Se on kyllä legendaarinen toi corn dog juttu ja mä en tiedä, miten ne ei ole rantautunut Suomeen niin kuin ollenkaan, Joo, mutta. no kuulema, se on aina hyvä sitten, kun kertoo jotain, niin saman tien mulle tuli vastaus, jaa jo, onko se nyt sitten järvenpää sittari, mikä on niinku maailman parhaaksi ruokakaupaksi valittu joskus, niin sieltä saa kuulemma Ja sitten se oli jotenkin aika hauskaa, kun tota, mä niinku ja puhuin näistä kondokeista ja kaikista muista, niin mulla on tuossa triplassa niin on, tota, osakkaana Draft Sports Baarista, niin sieltä tuli vaan soitto, että jaa, jos sun omassa baarissa on kondokkeja lastenlistalla. Sitten silleen, ai okei, okay, hyvä. Ne kysyy, haluatko että me laitetaan menuun, että no jaa, jos corn Mä, ei, ei tarvitse laittaa. <laughs> Joo, pakko vielä tarttua tuohon mä en muista, mikä se Kevinin alkuperäinen juttu, olikaan niin siitä yrityksen pidemmälle viennistä, mutta sä puhut paljon niin kuin, että pitää poistua mukavuusalueelta ja me ollaan tavallaan varsinkin yrittäjyyden alkuvaiheissa sä menet tietyllä tapaa pois mukavuusalueelta. Silloin kun me aloitettiin opiskelemaan sijoittamista, niin se tuntui ihan ylitse pääsemättömän isolta projektilta lähteä tutustumaan osakkeisiin, joka sitten lopulta oli se, mikä johdatti meidät tähänkin podcastiin. Mut Yksi, vaikka tämä on tosi kliseinen juttu tämä, että me pois mukavuusalueelta, mutta yksi tosi konkreettinen asia, missä se niin kuin tulee selkeästi esille, että se on aina vörtti, niin esimerkiksi nyt kun minä ja Kevin ollaan yrittäjiä sijoituskästissä, mm. niin se on ihan superpieni kynnys, vaikka meillä kahdella aloittaa uusi yritys, ja joo, totta kai me ollaan tässä kerätty sen verran pääomaa, että se on senkin takia helpompi, mutta jos miettii, että meillä on X rahasumma nytte, tai sitten meillä olisi X rahasumma, eli se täysin sama rahamäärä, mutta me ei oltaisi ikinä perustettu sijoituskästi, eikä tietäisi, miten yritystoiminta menee. Niin mä kysyin Keviniltä, että jos, jos, nyt mietitään, että ennen kuin perustettiin sijoituskästi, mutta meillä olisi sama niinku varallisuustilanne kuin nyt, ja mä kysyisin, että hei, heitetäänkö viisi tonnia molemmat tuohon uuteen yritysideaan ja lähdetään kehittämään, niin sitten Kevin vaan totesi, että en todellakaan, että kuulostaa niinku isolta rahasummalta, mutta nyt vaikka se olisi edelleen suhteellisesti niin kuin ikävän kuulon rahasumma, niin kuin me ollaan totuttu ole yrittäjiä, vähän niin kuin vetää isommilla pensseleillä, välillä tulee huonoja investointeja, välillä hyviä, mm. niin sitten se olisi meille ihan sellainen, että joo joo, totta kai laitetaan viisi tonnia, että me tiedetään, että yrittämisessä se takaisinmaksu voi olla paljon isompi, niin se, se tavallaan kuinka paljon ne kynnykset madaltuu, kun sä kerran meet pois mukavuusalueelta. No en mä tiedä, mä oon mennyt pari kertaa siis niin, niin kovalla vauhdilla pois mukavuusalueelta, että on oikeasti nyt rekalla metsää. että kyllä sitkin niin kuin oppii. Mutta sitten on myös oppinut tässä matkavälillä sen, että se ei ole välttämättä aina se raha, niin kuin mikä ratkaisee. Mä ymmärrän sen, että femma pitää heittää alkuun, että saadaan se projekti käyntiin ja saadaan tälleen, mutta kyllä niin kuin mä oon oppinut sen ja yrittänyt oppia siihen, että että ensinnäkin älkää ikinä ottako pankista lainaa, jos se ei ole ihan pakko, koska tosi moni firma kuitenkin sitten loppujen lopuksi kaatuu jossain kohtaa siihen, että otetaan pankista lainaa ja sitten on tosi magia, kun on rahaa ja sitten ruvetaan tekemään markkinointia, tuotesuunnittelua ja kaikkea muuta mahtavaa. Ja sitten kun se jossain kohtaa lanserataan ja todetaan, että tämä muuten meni perseelle, niin sitten sen jälkeen ei ole enää rahaa. Mm. Ja sitten sen jälkeen se pankki rupeaa jossain kohtaa kysyä, että saisiko vähän backia ja sitten saat silleen, että hei, semmoinen juttu, että tota, että meillä ei itse asiassa tullut rahaa mukaan. Nyt me on kaksi vaihtoehtoa, joko te itse investoitte siihen lisärahaa tai pyydätte sijoittajilta fyrkkaa, mutta nyt teillä pitää olla oikeasti joku niin kuin hyvä uusi suunta, mitä te hmm. alatte tekemään. sitten ei uskalla enää. Niin, ja sitten Kata. ei oikein uskalla enää, ja sitten lopputulos on se, että te voisitte laittaa sen paikan holdiin, jos siellä olisi vain teidän omat rahat siellä sisällä. Kun se pankki haluaa omansa, niin sitten joudutte laittaa kupin nurin, ja se on taas sitten niin kuin vähän niin kuin oma aika, ja starttipääoma, ja unelma menee niin kuin romukoppaan. Ja siinkin on ero, että Sä hakkaat päätä seinään, vei ja sit sä pois mukavuusalueelta. Mm. Et podcastin perust perustaminen ö, oman kontentin niinku, laittaminen internettiin, silloin kun sitä ei ollut ikinä tehnyt, mm. oli niinku, epämukavuusalueelle menemistä, mutta sitten kuitenkin me huomattiin, että se oli niinku, hauskaa ja kiinnostavaa, ja sit ajankaan ö, meillä oli jonkinlainen osaaminen, jotta ihmiset jaksivat meitä kuunnella, niin et ei me tavallaan lähdetty siihen rakentamaan jotain niinku, random juttuja, mitä me ei yhtään osata, ja mm. sit se on niinku sitten se on taas pään hakkaamista seinään. siinä on niin aika levisi ero. Jossain kohtaa tavallaan se, että sä pysyt mukavuusalueella, voi esimerkiksi, jos sä oot taitava ulkoistaa, niin olla myös hyvä asia. Että siitä pitekin kysyä, että onko sun mielestä joskus parempi nimenomaan välttää epämukavuusalueelle menemistä? Koska jos miettii sun ravibisnestä, niin eikö se olisi ollut epämukavampaa, että sä olisit itse selvittänyt ne kaikki asiat, mitä sä sanoit, että sä käytit jotain ihmistä apuna, joka tunsi sen ravimaailma. Että tavallaan sähän ulkoistamisessa teet tietoisen päätöksen, että sä itse pysyt enemmän mukavuusalueella ja automaattisesti otat jonkun, joka osaa sen oman hommansa ja sit sä pysyt siinä, mitä sä osaat, eli markkinoinnissa. Mm. Mä ehkä ajattelen niin, että se mun epämukavuusalueelle meneminen on ehkä enemmän semmoista niin kuin omaa itseä varten. Että ajatellaan nyt vaikka silleen, että mä aikoinaan kävelin syke koekuvauksiin. Ja sit loppujen lopuksi se oli niin jännittävä kokemus, että mä suunnilleen oksensin tota siihen parkkipaikalle ja totesin, että mä en koskaan siihen päässyt. Ja sitten mä yhtäkkiä saankin kutsun sinne, että hei, pääsit tähän ohjelmaan mukaan. Niin se oli epämukavuusalueelle menemistä. Mm -hmm. ja, ja jos en mä olisi mennyt sinne, niin, niin en mä olisi koskaan päässyt luokkakokoon elokuviinkaan näyttelemään, koska mut poimittiin sit sieltä sykeohjelmasta sinne. Niin se oli niin kuin epämukavuusalueelle menemistä. Se, että mä perustan bisneksen, mistä mä en tiedä yhtään mitään niin mä en tiedä, onko se sitten oikealla tavalla niin epämukavuusalueelle mm. Pakkohan mun olisi, niin kuin mulle pitäisi olla hirveä halu oppia ainakin. No nyt sä sanoit siitä sitten, että, pysytään vaan siinä, että mikä on tuttu ja turvallista, että ei, ei, välttämättä kannata mennäkään epämukavuusalueelle. Joo, mä, mä tykkään nyt tehdä niin kuin omalla tutulla ja turvallisella alueella bisneksiä, mutta ehkä henkilökohtaisessa elämässä niin mä yritän, niin kuin, käyn nykyään tekemässä niin kuin luentoja live yleisöön se on mulle jo niin kuin sille epämukavuusalueelle menemistä, koska mä oon 17 vuotta tehnyt radio mä oon puhunut ihmisille vain ja aina sitä radion kautta, nyt mä pääsen kohtaamaan sille livenä, niin live se on jo epämukavuusalueelle menemistä. Toi no on muuten tosi jännä. Siis, jos jossain live-tapahtumassa, missä Jaajo Linnunmaa kävelee lavalle, niin mä hämmentyisin, jos mä näkisin susta niinku jännitystä, koska mun silmissä se niin. sun henkilöbrändi on sellainen, että sä oot niinku tavallaan Suomen ihan kärkiesiintyjä, niin kuin kaikilla tapaa, näyttelijä, radiojuontaja ja se, se koko henkilöbrändi on, että tuntuisi, että se olisi tosi outoa, että sua mm. jännittää. Moni kysyy multa aina just silleen ennen kuin mä oon lavalle, että no jännittääkö sua? Niin. niin sit mä aina vastaan, että no ei. Onhan mä tehnyt tätä. Mutta aina mulla on tietenkin niinku vatsan pohjassa vähän niinku pieniä perhosia, että mä sinne lavalle. Ja sehän on tosi hyvä juttu, koska mä, niinku, mä vaan ja ainoastaan aina kelaan, että mitkä nämä on niinku nämä kolme neljä ekaa lausetta, millä mä laitan tämän homman liikenteeseen, koska sitten sen jälkeen, kun mä en niihin stiplaa, niin sitten sen jälkeen se loppu vaan menee, koska se menee sillä vaan, että sä oot opetellut sen sun oman jutun niin hyvin ja, ja sä vaan luet sitä yleisöä ja sä huomaat, kun ne nauraa tolle jutulle, niin sä voit vähän niin kuin lypsää sitä, sitä samaa juttua kertoa niille lisää, niin se on vaan niin sit, just se varmaan se esiintymisen taito. Mm. Mutta kyllä mä niin kuin tosi paljon niin näen sen eteen vaivaa, että mä mietin niin mielessäni, että okei, nyt kun mä menen lavalle, niin mä sanon tän, tän, tän ja mä teen noin, noin, noin ja sitten se lähtee se homma rullaa. Että kyllä mä niin keskityn siihen, että jos mua ei jännittäisi, niin enhän mä keskittyisi siihen, kun mä menen sinne lavalle. Että esimerkiksi jos miettii vaikka, haluatko miljonääriksi ohjelmaa, niin mä tuun joka kerta siihen niin kuin lavalle. 200 niin kuin ihmisen live eteen, sulla on kamerat päällä, kaikki on laittanut valmiiksi, kaikki on siinä, ja sit sä vedät sen alkujuonnon sille niin kuin kameralle. Mm. Ja tilanne on sitten semmoinen, että jos sä sen ryssit, niin sitten sen jälkeen sä joudut mennä takaisin sinne lavan taakse. Mm. Kaikki taas huokasivat, että mitä tässä nyt tapahtuu. Että niin siinä on se, mulle ei ollut, niin kuin mun tärkein juttu siinä koko ohjelmassa oli se alkuspiikki. Mm. Vedät sen maaliin, niin se homma lähtee käyntiin. Niin hmm. siihenkin mä sitten keksin jossain kohtaa semmoisen kun mä olin siellä takana, että, okei, että joku pieni hassu viisaus tähän näin ja sitten loistavaa, loistavaa lauantailta. Lähdetään loistavaa, loistavaa lauantailtaa, lähdetään sillä aina liikenteeseen, niin mä en ainakaan niin kuin stiplaa kahteen ekaan lauseeseen. Kyllä. Ja nyt mä oon ottanut sen kaikille mun luennoille, kun mä menen mihin vaan, niin mä oon silleen, että loistavaa, loistavaa keskiviikkoa, elisalaiset täällä Tampereella ja tervetuloa kuuntelemaan Ylitä rajasi esitystä tiedäks silleen, että se on periaatteessa, että, se sillä ainakin liikenteeseen, että mua just nauratti se, kun me äsken puhuttiin tuossa puoli tuntia ennen ohjelmaa siitä, että, että mitä on radion tekeminen ja mitä on podcastin tekeminen ja, ja tälleen. Mä sanoin, että me aina alkuun Annin kanssa tehdään niin kuin me lauletaan alkutunnari. Niin lähtökohtaisestihan se tilannehan on semmoinen, että ajattelette silleen että laulatte alkutunnari. Mutta kun sä laulat sen alkutunnari sen alkuun, niin sun ei tarvitse miettiä, että Miten me tää aloitetaan? Koska se tulee aina silleen tunnari, hei, hyvää huomenta, mitä sulle kuuluu, mitä mulle kuuluu, niin sit se lähtee aina, se on niinku formaatin mukaista. Teilläkin on formaatin mukaista se, että te kerrotte aina, ketä te ootte, missä me ollaan, mikä on tämä podcast, kuka täällä on vieraana, ja sitten me lähdetään liikenteeseen. Mutta just joka kerta sitten miettiä silleen, että otetaan tänään vähän erilainen alku tähän näin niin sittenhän se loppujen lopuksi saattaisi olla, että se menisi vaikeaksi. Ja siihen menisi hirveästi henkistä <hä> niin. energiaa. Silloin kun te aloititte tämän ohjelman tekemisen, voin hyvin kuvitella, että ne ensimmäiset jaksot, kun te aloititte, niin ei mennyt noin sulavasti. Sinun no pitäisi nähdä meidän ensimmäinen ei, <häkki> niin. jakso. kato meidän eka jakso. oli ihan kamalaa. Kolme se. ja puoli vuotta, ja se tehtiin semmoisessa isossa varastohallissa. Meillä Joo. oli kännykkä, joka nojas fantapulloon ja semmoisen vaateräkki, joka kuvasi meitä. Ja se oli tämmöinen pyöräpöytä, mutta pienempi. Ja me oltiin teemonkaan kahdesta ja toinen kännykkä oli mikkinä siinä keskellä. Se oli meidän yhteinen mikki. Niin. Ja sitten siellä kaiku ja niinku, jompi vahingossa repes, niin kuin aina jos jompi vahingossa niin nyt otetaan uudestaan tämä kohtaus. Mutta mm -hmm. mä oli, arvostan no. tota ihan älyttömästi, koska te ette voi kuvitella paljon mulle tulee viestejä, että moi, haluaisin olla radiojuontaja, voitko antaa minulle ohjeet, miten pääsen radiojuontajaksi? sitten mä aina sanon tälleen, hae radio Sitten se vastaus on silleen, kolme vuotta, ei kiinnosta. Miten pääsisin televisiojuontajaksi? No, miten sä niin kuin laitat tuonne tuotantoyhtiöihin hakemuksissa, joo, mutta kun mä oon niin nobody, että en mä pääse sinne. Mm, aivan, hei nyt me ollaan hyvällä pointilla. Miksi sä tee vähän töitä sen eteen, että sä pääsit sinne. Et silloin kun minä olin nuori, niin ei ollut mahdollisuutta mennä verkkokauppaan ja ostaa tonnilla oikeasti settiä, millä pystyy tekemään podcastia. Ei ollut mitään alustaa, mihin sen ohjelma voi heittää. Teillähän ei ole mitään muuta tehtävää alkuun kuin, että te teette niin omanlaista ohjelmaa mielellään vaan alkuun toisilleen, koska te haluatte tehdä tätä. Sitten rupeatte myymään sitä ihmisiä, että hei, haluatteko kuunnella tätä. Sitten kun te saatte kerätty itse, itselleen tietynlaisen massan tähän näin taakse, niin nyt supla-alusta sanomalta kysyy teiltä, että olisiko mitään, että jos paita sijoituskäästi tänne meidän ohjelmaa alas. Sitten kysytte, että no hei, pakaa tuohon vähän lappuun. Ja sitten siinä on yhtäkkiä teille business, mutta ei tämä on niin kuin, niin kuin sanoit, kolme ja puoli vuotta sitten jossain teollisuushallissa. Melkein. Niin, Tep. mutta et, niinku, et, et, sitä on niinku, harjoitettu ja tehty eteenpäin. Ihan mahtavaa, että te olette tehneet tätä. Jos nyt tuolta tulisi kaveri ja sanoisi että hei vitsi, tämä on mage juttu, tämä sijoituskäästi. Miten te olette aloittaneet, että miten mä voisin tehdä tätä, kun mä olisin tehdä, niin tehän voisitte sanoa näin, että no, sun ei kannata itse ostaa näitä kamoja ollenkaan, että kun sä maksat oikeasti tämän huoneen tästä näin kolmea puohuntia ja sitten oikeasti maksat siihen kaksi huntia päälle, niin saat lainaa näitä meidän kamoja, niin sä voit tehdä sen sun ohjelma mm. tässä. Mm. Sitten se pääsee sille se saa sen niin kuin, homman siitä alkuun. Jep. Et, et, niin kuin, et, mä sanoisin vaan, että jos sulla on yhtään, niin kuin, mitä tahansa unelmaa tai muuta, niin sen eteen pitää vaan tehdä töitä. Ja ihmiset ajattelee ihan liian lyhyissä aikaa intervalleissa. Et, et se, et, niin kuin, jos joku nyt kysyy, koska tosi paljon ihmisiä tulee laittaa viestiä, että miten vaikka rakentaa podcastia, mm. niin mun mielestä aloita sen tekeminen ja tee sitä aivottomasti kolme vuotta – ja sitten sen jälkeen katso, missä ollaan, niin sitten voit alkaa ehkä miettiä, että jos sä oot valmis sen tekemään, niin sitten sillä on jotain chancea rakentaa sitten jotenkin niin kuin fiksun kokoista podi. Arvoitkaa, milloin mä tein mun ensimmäisen TV-ohjelman? Mikä vuosi? Se tuli... Paha. Eikö se tuli ennen radioa? Joo. Se tuli, se oli toi... Mikä tää on tää? Älä sano. Se on tää räsy Aivan oikein. Räsypokka. Miettikää vuonna 2000... Joo, 2002. Me oltiin kaksivuotiaita silloin. niin. Niin, mutta miettikää sitä, että siinä kohtaa, kun joskus 2016 mut kysyttiin, että haluisitko sä oikeasti alkaa jotain, haluatko miljonäriksi ohjaamaan, niin mul tuli oikeasti semmoinen olo, että nyt mä menen niinku todella epämukavuusalueelle, koska en mä ensinnäkään, niin eka kerta elämässä, mä joudun ehkä menemään niinku vähän jotain niinku, mittaamaan mun kyvykkyyden jotain toista tuosta ikonista Lasse-lehtistä vastaan. Hmm. Että niinku, tämä on ihan älytön tehtävä, niinku, että siinä mennään niinku epämukavuusalueelle. Ja sitten jotenkin se mä ajattelin asian niin, että no, jos ei tästä mitään muuta jää lapaan, niin ainakin tässä on se hyvä puoli, että jos mä ryssin tämän, niin mä voin kertoa tarinan siitä, että miten mä räsypokka juontajasta pääsin lauantajilla prime time ohjelmaan ja sitten taas vaihtoehto, että jos tämä menee hyvin, niin sama tarina. Mm -hmm. Mutta kyllä mä muistan sen silloin, niin mä kysyin ensimmäiseksi Lasse Lehtiseltä, että moi Lasse, tässä on Jaajolinnomaa, että tota, ollaan ehkä joskus jossain tavattu, mutta mua on nyt suunniteltu siihen tota, sun ohjelman jatkajaksi, että mä haluaisin vaan sulta kysyä tälleen, että onko niinku kaikki ihan ok onko se antaa mitään neuvoja, vinkkiä ja muuta. Siis se tuntuu mun mielestä ihan superhyvältä, kun mä näin jonkun lehtihastattelun, missä Lassi Lehtinen sanoi, että mä annan Jaajolle peukut. Että vähän silloin hassu tukka, mutta mä annan sille Jaajolle peukut. <coughs> ja sitten kun mä muistan, kun Antti Holma, sen jälkeen, kun mä rupesin jontaa diiliä, Antti Holma Antti Halu, että haluatko miljoonaksi haltuun, niin mä ensimmäiseksi laitoin Antti Holman viesti, että hei, jos sulla oikeasti mitään kysyttävää siitä ohjelmasta tai muusta, miten mä voin auttaa sua silleen, niin tehtä, että sun olisi kiva niin kuin, tehdä sitä hommaa. Minkä vinkin Lassi antoi sulle, kun sä kysyit? No Lasse ei nyt hirveästi mulle mitään muita vinkkejä antanut muuta kuin vaan, että tsemppiä tekemiseen, mutta mä annoin esimerkiksi Antille sen vihjeen, että kun sä tuut sieltä sen yleisön eteen vetää livenä sitä, jos joku menee perseelle, niin laita sormi vaan korvalle ja sano tälleen että hei, sori, mä kuulen mun omaa ääntä, otetaan uudestaan. Sitten kävele takaisin, eli et sano, että sori, vittu mä unohdin mun sanat. Mut niin, niin se oli heti sille, toi on muuten ihan sika hyvä. Sanoit, ota käyttö. En tiedä sitten, onko joutunut vetää alkuspiikkejä uudestaan. Mutta ne tuotteet ole sille, että mitä helvettiä se nyt jää tuolla, että vittu, että nämä luulee, että tämä on meidän vika nyt. Joo, <laughs> <laughs> se ei haittaa, koska, no <laughs> koska se on kuitenkin tärkeää, että se juontaja oikeasti pystyy olemaan niin kuin ikään kuin sen, sen tilanteen herrana, mutta monta kertaa no. on kyllä ollut niin, että Juontaja ja ohjaaja on aina niin kuin tosi hyvissä väleissä, mm -hmm. koska meidän pitää oikeasti hoitaa se kemia. Se on tosi hauskaa aina. Mä tykkäsin, haluatko miljonääriksi olemassa, kun mä olin lavan takana, niin vitsi mä en muista mikä se on se hieno nimi sille, mutta siellä on se studio speaker, joka niin kuin käy lämmittelee yleisöä. Se tulee aina sulle ennen juontoista, että jo valmiina. No niin, koht mennään. Sitten sulla on korvassa, tulee ikkisi. No niin, Jaa, jo kolme, kaksi ole hyvä. Ja sit sä tuut sieltä, sieltä tulee se, a, niin kuin se tunnari ja kaikkea, niin vieläkin menee kylmät värät. Se on tosi mahtavaa. Siis se on, niin kuin, se, on, se on tosi hieno fiilis. Se oli ainakin mulle, koska se on jotain, mistä niin kuin mä olin aina unelmoinut ja muuta, niin siitä tulee niin kuin, tosi mageen fiilis. Ja sit siinä, kun sä tuut siihen ja oot silleen, loistavaa, loistavaa Tänään meillä on sit sori yleisö, mutta mä en kuule. Ja lähdet pois, niin sä kuulet vaan kun ohjaaja ei sano mitään muuta. No niin, otetaan uudestaan. <coughs> Voit muistaa sanat. Onko sinulla kertoa jotain TV-tuotannon salaisuuksia meille, vaikka tuleeko siihen sun korvanappi jotain niin ihme juttui kesken sen jakson vai miten se toimii? Ai diilissä. Tai ylipäätänsä, vaikka siellä niinku vai, ohjelmassa. Joo, kato, siellä oli pakko tulla sen takia, että ne saatto sanoa mulle tälleen, että no niin, että mennään seuraavaksi mainoskatkolle. Koska sitähän mm -hmm. ei tehty livenä, vaan sitä nauhoitettiin. Niin sitten saattaa olla, Aa, että me niin, keskustellaan, totta. niin sanoa mulle tälleen, ja jo ennen kuin paljastat vastauksen, niin me mennään mainoskatkolle. Sitten ja sitten voi olla, että siellä oli riippuen vähän aina ohjaa, ja ne ohjaa sanoi, että kiusaa sitä vähän. Sitten mä sille <coughs> selvä, all right. nyt mä kerron sulle Kevin, me mennään mainoskatkolle. Sitten sä saat tulla takaisin. <coughs> ja sitten sieltä tulee koronappi ohjaa ja tyytyy, ai vitsi, kun tuli hyvä, ai vitsi, mä tykkäsin tosta. Sitten oh. <tos> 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 taas hetkeä, nyt tullaan takaisin mainoskatkolta. Eli se juontaja saa sinne korvaan ne ohjeet sitten, että miten toimii. Diilissä se tilanne on semmoinen, että mehän istuttaisiin siellä varmaan viisi tuntia muuten, että ei sieltä tule mitään muuta, vaan kun korvaat menkää eteenpäin. Joo. Niin kuin tämä on käsitelty, älkää lypsäkö ihan kaikkia tietoa, kysykää toiseltakin joukkueelta jotain, mm. et kun sä et välttämättä niin itse osaa yhtään niin kuin ymmärtää sitä, että siellä oikeasti tehdään TV-ohjelmaa. Kun ne on nauhoitettu lähetyksiin, niin kun te menette mainoskatkolle, haluatko miljonääriksi, niin jatkatteko te sitten heti siitä Joo. sen jälkeen? Eli sitten se on niin kuin joku viisi sekkaa tätä happea ja sitten sä jatkat, että takaisin. Voi olla, että yleisössä joku yski, niin sitten sille viedään vesipulla ja voi olla, no. että mä kysyn siltä, kilpailutuksu kaikki hyvin? Okei, okay, no kohta mennään ja, ja, ja sitten mä sanon sille varmaan. No en mä tiedä, se varmaan riippuu juontajasta. Mulla, mulla on jotenkin aina semmoinen olo, että mitä enemmän mä juttelen esimerkiksi sen kilpailijan kanssa, sille, että me tullaan kohta katkoon takas. Sitten mä kysyn ensimmäiseksi sut, mikä on sun unelma, mitä sä oot ostaa 5000 mm. euroa, niin sä tiedät siihen jonkun vastauksen. Sitten se on silleen, että okei, sitten mä tullaan sieltä takaisin. Ja tervetuloa takaisin tänne näin studioon. Meillä on täällä Timo kisaamassa. Timo, viisi voitettu mitä sä ostat 5000 eurolla? Niin sitten Timo on kerin vähän miettiä, niin silloin itselläkin kiva olla. Sitten tulee semmoinen, että Ei, toi jaa, oikeasti hyvä jätkä, se auttaa mm. mua tässä. Yep. Mä ostan laituri mökille. Joo. Kyllä. Ja tähän väliin lyhyt kaupallinen yhteistyö Nextorin kanssa, koska Teemu saa just parkkisakot ja meidän pitää tehdä leipämme. Joo, eli käykää ottaa se ilmainen kuuntelu. Mutta nyt yksi syy, minkä takia. Kevin, mitä iloa Nextori on tuonut sun elämään? Mä joka ikinen ilta nukahdan audiokirjan ääneen. Ja se on mulle semmoinen rutiini ja se on vitsi jees. Ja Nextorissa löytyy ihan sikana kiinnostavia tietokirjoja, mitä mä oon totta kai lukenut tätä tämmöisiä itsensä kehittämiskirjoja, mutta myös kaikkea tarinakirjoja, niin, joita mä nää, kuuntelen nää, iltaisin. Nii, esimerkiksi taisi olla. Mulle Nextori toimii kaverina, kun mä kävelytän. <coughs> Aika surullista. <coughs> ja eikö <sulla> muita kavereita? <coughs> ei. Niin, kaverina toimii, kun mä käyn kävelylenkillä esimerkiksi koirien kanssa ja ei ole muita kavereita. Niin, niin tota, näin se toimii. Ja nyt teilläkin on mahdollisuus ottaa joko yökaveriksi tai sitten ulkoilukaveriksi tai ihan vaan muuten vaan. Just niin näin. haltuu. Ja tää meillä on lähti ihan lapasesta tämä mainos. Meillä on alle linkki öö, vai alle Meillä on linkki kuvauksessa, eli nextory.fi kautta sijoituskasti. 45 45 päivää ilmaista. päivää ilmaista. kuunteluaikaa. Kannattaa ottaa haltuun. Kiitos tästä ja takaisin jakson pariin. Tämä ei tullut mieleen tuossa lämpökyssäreissä, tai en ainakaan älynyt siihen väliin keskeyttää, mutta kun sä oot sanonut niitä, että onks, meneekö joku oikein tai väärin, siinä on A, B, C, ah. D, niin ootko se missannut jotain, että sä oot antanut väärän? Niin kun, että sä oot ollut silleen, ja vastaus on väärin, ja sit se on ollut oikeista, tai mitä hemmekin. Se itse asiassa tulee mullekin aina siis silleen, niin kuin, että siinä se muuttuu siis, että mä jännitän siis sen kilpailun ah. Me nähdään samaan aikaa siinä. Että se vast paljastuu mullekin just sitä varten, niin, että mä en niin. vahingossakaan sitä mukaan. Totta kai mä aika usein sitten myös tiesin oikein vastauksen. Mm. Mutta että niin kyllä mä olin silleen aina, että se, se oikeasti oli oranssi, ja mä olin silleen, että sä olet lukinut vaihtoehdon D, simpanssi, ja se on simpanssi. Mennään eteenpäin. Niin. Sitten sit vasta kun se paljastuu molemmille, ei siinä oikein silleen mahdollisuutta, että ei juontaa ryssi. Silloinhan, <laughs> haluatko miljonäriksi ohjelman loppu, kun tuli korona, koska live-yleisö ei enää voinut ottaa, mm. niin silloin mut kysyttiin, että haluaisit seuraavaksi kaudeksi niin tota, ää, tämmöisen samanlaisen oljenkorren, mikä on ehkä käytössä niin kuin Briteissä, että, niin kuin, että se kilpailija saa kysyä sulta. Ahaha. Ai vitsi. Mä en tiedä, onko se jossain Briteissä tai jossain muussa käytössä. Mun mielestä on, niin mä olin ihan silleen, niin kuin, että en mä uskalla. Mietin nyt 50 000 euroa kysymys. Ja sit sä silleen, mokaat. Sinne, sit se on, silleen, se on silleen, että voiko sä auttaa musta? mä en tiedä. niin, katsotaan. Joo, katsotaan sen jälkeen. Mut et, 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 mä muistan vaan, että tuommoinen oli niinku mahdollisesti tulossa. Toivottavasti mä en spoilannut, haluatko miljonääriksi tulevia kausia. Kuulitte sen täältä ensimmäisenä. kuulitte sen täältä ensimmäisenä. Eksklusiivinen, mahtavaa. Joo. Mennään jo takaisin vielä tuohon sun niin kuin, suureen yritysportfolioon tavallaan niin sekä yrittäjänä että vähän niinku tämmöisenä ehkä enkelisijoittajatyyppisenä. Mikä on se yritys, jolla sä oot tehnyt eniten massia? Mistä on tullut arvokkain? Mikä on ollut paras niin sijoitus aikaa ja rahaa sulle? No varmaan, jos miettii, niin varmaan maisoida on kuitenkin sille isoin, että, että, että tota, sekin on niin koominen se tarina, miten se niin kuin ylipäänsä, mä joskus kiroilin radiossa, että on tää nyt kumma juttu, että mulla ei ole oikeasti yhden yhtään mitään palkintoa täällä, niin sitten sen jälkeen mä sanoin radiossa, että hei, Tietysti kuinka kusiston on oikeasti tehdä radio-ohjelmaa ilman mitään palkintoa? Et mulla on täällä vaan jotain jääskraboita jotain muita. Että tuokaa mulle joku tänne jotain palkintoa, niin mä lupaan antaa oikeasti ilmasta mainosta. Ja sitten yhtäkkiä menee vähän aikaa ja sitten sen jälkeen sinne tuli niinku limukoneita. Ja sitten mä olin silleen, että vau, tämä on ihan magea juttu. Sitten mä ilmeisesti hoidin sen niinku markkinoinnin aika hyvin, koska sitten sen jälkeen, kun maisoida firma perustettiin, niin kaveri kysyi multa, että haluaisitko lähteä tähän mukaan. Ja sama on vähän niin kuin mä lähdin siihen mukaan ja, ja tota, tota, se, se, on aika monessa maassa nykyään ja, ja siinä on aika, aika, hienoja isoja yrityksiä omistamassa ja kaikkea muuta. En mä itse operatiivisessa toiminnassa ollut juuri koskaan mukana sitten alkuvuosina. mä muistan sen kauppalehden ensimmäisen uutisen, missä luki, että jaa jo myy kiinalaisia limukoneita. Kyllä se on edelleenkin mulla tallessa se otsikko, että sit sinä kauniin päivänä, kun se kenties myydään johonkin eteenpäin, niin mä käyn kiittää sitä toimittaa, tämä on motivoinut. No. Kiitos. Tämä on motivoinut mua eteenpäin paljon. Kuin iso niin yhtiö se on nykyään? Sinun pitää käydä katsomassa. Mä en ole ihan viimeisiä lukuja käynyt no. Pakko kysyä, kun on no, MySoda ja SodaStream. Ja... Mä oon joskus katsonut niitä hintoja, niitä tiivistepulleja hintoja. En tiedä, onko mulla mennyt oikein laskut, mutta mä laskin joskus, että se on halvempaa ostaa niitä 1,5 pulloja suoraan sieltä kaupasta, kuin tehdä näillä tota, laitteilla. Mm. Niin pitääkö se paikkansa ja jos näin on, niin mitä hyötyä näistä on näistä maisoida laitteista? Tulee pitchi yhtäkkiä. No mun on kyllä pakko sanoa rehellisesti, että tota, mä en ole mikään limpparimies ylipäänsä, mä en ole myöskään vesimies. – En, en horoskoopilta, enkä noin muutenkaan. – Miten mies sä oot? – Mä oon vissymies. Okay, mä, tykkään ku, mä tykkään kuplavedestä ja mun täytyy sanoa, että kun mulla on itsellä himassa laite, niin mä joka päivä juon vähintään kaksi litraa silleen, että mä otan vaan kylmää vettä hanasta ja vedän siihen hapot päälle ja mm. juon sen. Että kyllä se on mulle niin kuin – todella hintalaatusuhteeltaan edullisempaa mm. kuin se, että mä kiikuttaisin jotain turkkilaista hanavettä sinisessä pullossa eräästä marketista kotiin six mitä mun äiti esimerkiksi tekee. Ja mä yritin aina sanoa sille, että älä kanna tota vissyä kotiin. Että toi on ihan hirveä. Että sä voi oikeasti, niin kun, mä voin antaa sulle joululaiksi, varmaan antanutkin monta kertaa niin laitteen. Mutta et, niin kun, mä sanoin, että ei kannata kantaa pulloi kotiin. Kyllä se kannattaa Jaa. oikeasti se, jos vissyy tykkää juoda, niin tykkää hapottaa ja imaskin. Jos maisoidaan se niin kuin sun suurin tai niinku arvokkaimmaksi yhtiöksi kasvanut tämmöinen hanke, niin mikä on niinku pahin epäonnistuminen ja mikä on suurimman rahaa, mitä sä oot sit niinku hävinnyt sitä kautta? No kyllä mun mielestä varmaan just se meidän Virtual Traveler niin se aikoinaan, kun vedettiin konkkaan, niin kyllä siinä oli mun mielestä niinku Business Finlandia sijoittajien rahaa niinku sisällä joku puoli miljoonaa. Okay. Olisi pa iso osa kyllä niinku omaakin rahaa, että tota, mutta et, niin kuin mä sanoin, niin se oli ihan älyttömän hieno matka, että... Ylipäänsä se, että mä pystyisin tarjoamaan aika monelle, en mä koskaan niin penniäkään itse nostanut rahaa siitä firmasta. Mutta niin siellä oli aika monta tyyppiä, ketkä sai niin kuin, palkkaa siitä. Ja se, mistä mä oon niin kuin, eritoten ylpeä, oli se, että kun siihen otettiin amerikkalainen toimitusjohtaja ja, ja sitten oli operatiivinen johtajakin, oli, oli tota, jenkeistä, niin, niin se, että me luotiin siihen firmaan se, että siellä työskenneltiin englanniksi, niin mun mielestä se oli jotenkin ihan mahtavaa, että me istuttiin palaveressä ja mun sitten semmoiset kaverit, ketkä oli niin kuin koodareina, niin joutui kanssa niin kuin siihen alkuun sönkkää vähän englantia, että täällä päästiin eteenpäin. Niin mä luulen, että sen matkan lisäksi, vaikka se aika paljon tuli maksamaankin, niin kaikki niin kuin oppi siitä tosi paljon, että tuli niin mm. semmoinen niin fiilis, että tämmöistäkin tapaa tehdä töitä voi mm. olla. Kun on startup meininkiä Niin, että taa. se oli, ja sitten mä olin kyllä siellä Marjanolla ykkösyskin, niin mä jotenkin niin kuin katsoin sitä meininkiä, mä vaan niin kuin joka päivä ihastelin sitä, että millä fiiliksellä nämä kaikki ihmiset tekee tätä, mutta se mun on pakko sanoa ihan rehellisesti, että en mä, niin kuin, mua ei enää semmoinen, semmoinen niin tekkihypetys, niin ei kiinnosta mua, tai olla Marjanolla 01 joka päivä juttelemassa sunkaan vähän tässä näin, keskustelemassa siitä, että mistä saa rahoitusta ja, ja, heittää ideoita ja muita. Et, et kyllä mä sanon vaan, että niinku mun menestyvi yritys on minä itse. se, mm. mitä mä oon tehnyt mediauralla ja se, mitä mä teen nykyään kaupallisia yhteistyötä ja se, mitä mä pystyn työllistämään pari tyyppiä ja tarjoan niille niinku hyvän, hyvän, mukavan työilmapiiriä niin, että kaikilla on hauskaa ja kivaa tehdä, niin, niin se on niinku iso juttu. Jos, jos, ne kitäytyy niinku suhu ja sun henkilöbrandiin, niin oot sä tyytyväinen kaikken kaikkea sun henkilöbrändistä? Pakkohan mun on sinällä olla tyytyväinen mun omaan henkilöbrändiin, koska tota, mähän oon itse se, mm. koska mulle ei periaatteessa, mun henkilöbrändi ei ole sinällään valheellinen. No, ajatellaan nyt vaikka, että silloin kun mä ja ainoastaan, niin kun olin lapseton ja tein vaan ja ainoastaan Popin olin joka ikisessä festarilla ja kissaristeessä kaikissa muissa, niin silloin se mun niin kuin, henkilöbrändi oli sen näköinen sitten jossain kohtaa, kun mä lähdin tähän yrittäjyyteen ja tähän muuhun laihin mukaan, niin mä kuitenkin kerkesin tehdä sitä aika monta vuotta niin, että ei kenelläkään ollut mitään haju, että mä oon yrittäjä. Joten mun valinta siihen, että mä siirryn haluatko miljonääriksi ohjelmasta tekemään diiliä, koska mä itse koen, että mä oon sarjayrittäjä, mm. niin mä sain sitä kautta oikeasti tuotua esiin itsestäni sen puolelle, että mulla on aika paljon näitä yrityksiä, mä aika paljon touhuun täällä näin, niin kyllä mä oon niin tosi tyytyväinen että siihen, mihin se henkilöbrändi on mennyt. Mutta mä toivon myös, että se mun henkilöbrändi on myös sellainen, että se antaa mahdollisuuden epäonnistumiseen, koska niin kuin enemmän mä olen, mä olen omasta mielestäni myös epäonnistunut, kun lukee lehtiotsikoita, kuin onnistunut. Ja se ei mua siis sinällään haittaa, koska niin Suomessa vaan ja ainoastaan niin kuin kaikki rakastaisi, joku voittaa lotossa. Mm -hmm. <laughs> Ni, niin, tiedätkö sä silleen, niin, niin silleen, että mulla on ihan ok olla semmoinen niin pellepeloto, joka menee silloin tällöin vähän seinään. Toi on ihan totta, että olla silti jäätyillä mieli mielikuvajutuilla. Se, että diiliin, niin kuinka iso juttu se on ollut sun henkilöbrändin kannalta siihen, että se yrittäjyyspuoli tulee esiin. Vaikka vaik mä oon niin kuin tietänyt sun telakkarista ja muuta, enkä ajatellut, että sä et yrittäjä tai mitään mm. negatiivista siitä, mutta mulle ei oo ikinä – sitä diiliä ennen tullut sellaista fiilistä, että aah, että Jaajo on sarjayrittäjä. Heti mm. kun sä menit diiliin, niin mä olin silleen, että Aa, Jaajo ei ole mikä tyypillinen TV-juontaja, vaan Jaajohan on yrittäjä, ja se tekee tosi paljon bisneksiä, ja tämä niin tosi nerokasta, <laughs> että kuinka niin kuin, luonnon henkilöbrändi ja sitä kautta tavallaan, että kuinka paljon se sitten muuttaa sitä mielikuvaa. Niin kuin, ei, ei voi sanoa nopeasti, että sekin on ollut pitkä matka, mutta mm. silleen, että sellaiset pienet, tietyllä tapaa pienet asiat, kuin paljon ne voi muuttaa sitten sitä? No kyllä ne voi muuttaa tosi paljon. Kyllä mä sanoin sen, että se ekaa kertaa, kun mä menin Haluatko miljonääriksi ohjelmaan, niin sen jälkeen, kun mä menin Prismaan, niin mä ymmärsin vasta, että okei, nyt mä oon lauantailla niin kuin prime time, nyt mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Nyt nämä jokainen tuntee, mutta mä olin kuvitellut, että ihmiset tuntee, mutta radioja, elokuvia TV ja tv-sarja muodin jälkeen ei mua ollut kukaan tuntenut kuin iso ero se oli, jos sanotaan, että se menit Prismaan niin kuin. Se oli silleen, että se lapsiperhe tuli sieltä ekaksi moikkaa ja kertoi, että kiitos ja että sitä, että haluatko miljonääriksi ohjelmaa. Nyt meidän koko perheellä on yhteinen ohjelma, mitä voidaan katsoa. Mm. Mä menin eteenpäin ja mä olin siinä vitriinissä valitsemassa grillibroileri, niin semmoinen mummo oli vieressä ja sanoi, Jai, Jai, 50 -50, että pitääkö ottaa odottaa 50-50, että kumman ottaa. <laughs> silleen, että okei, okay. että okay, et, tämä on tätä. No sitten kun tuli diili, niin totta kai mä heti ensimmäiseksi mietin taas jälleen kerran sitä, Se pitää aina vähän niin kuin että voinko mä mennä oikeasti niin kuin Jalliksen ja Sarasvoon jälkeen tuohon, jotka on niin kuin menestyneitä supermiljonäärejä, niin voiko se mennä tuohon oikeasti tuohon juontaa? Mm. Mutta sitten mä mietin tälleen, että ehkä niin kuin vaikka teillä kahdella on ehkä helpompi samaistua muhun niin kuin sarjayrittäjänä, kun joidenkin, tai ja kaikkien muidenkin. Et ehkä mä otan tuon homman haltuun ja mm. kato, mitä siitä tulee. Plus, että totta kai mä mietin silloin, kun me alettiin sitä tekemään, niin mä olin silleen, että mä voin alkaa tekemään tätä, mutta kyllähän meidän on ihan pakko niin kuin, näissä jaksoissa tavalla tai toisella esitellä sitten yrityksiä, mitä mulla on, jotta me tehdään sille katsojille tutuksi, että mulla on ihan oikeasti niin kuin näitä mm. firmoja. Et kyllä se oli silleen, niin että ei sekään nyt niin niin ihan päivässä tapahtunut, niin, mutta niin, et, kyllä niin. ne kaikki on niin kuin, tavalla tai toisella aina vähän niin kuin, mietitty. Mä just tajusin että kaikki tai mun mielestä kaikki siis niin nämä diilin juontajat on ollut sijoituskästissä. Ja selkeästi se aluksi päästään niin diilin juontajaksi, ja sitten sen jälkeen päästään sijoituskästiin. Eli siinä on sellainen selkeä Joo, siellä on Neuvonantajikin on on ollut useita. Onko ollut jopa... Diilin, Noora on ollut, muita, muita on ollut? Äh, Kim Väisänne on ollut. Se ei ole diilis. Mutta se, se, mut se, oli se yhdessä se jaksossa, se kyllä. Se oli kerran siinä... Mä en muistan, kuka tämä voitti tämä nainen sillä somepersona. No, tää, ei muuten se oli pari vuotta sitten. Sovein Tää, Niin, mun mielestä silloin, kun hän pitsas, niin Kim Väisän istui siellä. Joo, ja niin Sarasvo istui siellä. Joo, no, no, joo, no joo, näköjään. Diilis. Koko katsas on ollut sijoituskestissä. Mä voitaisiin hyppää vielä tuosta tuota henkilöbrändistä niin kuin sijoittamiseen, nyt sijoitusosaan sijoituskästistä. Sijoitaksä? Äh, No mä sijoitan siis sillä tavalla, no mä voin kertoa tähän taas nopea tarina, mutta sinä kaunina päivänä, kun mä täytin 18, niin mun äiti tuli hakemaan mut tuosta tota, etuteollon lukiosta ja sanoi, että terve, nyt mennään ja jo tohon pankkiin ja mentiin pankkiin ja muodotti siellä valmiina lainapaperit ja mä raapustin nimen alle ja sitten siinä otin ensimmäisen pankkilainan ja sitten mä astin Malminkartanasta asunnon ja hypättiin äidin kanssa autoon ja ajettiin Malminkartana ja mentiin sinne asuntoja, ja äiti sanoi, että no niin, nyt tota, voit olla tänään yksin täällä tai voit kutsua tänne kavereita, mutta tota, tämä asunto on nyt sun. ja tota, Saat nukkua täällä yhden yön ja huomenna tänne tulee vuokralaiset. Okei. Okay. Ja sitten mä olin silleen, että okei. Okay. Ja en mä nyt tietenkään heti ymmärtänyt sitä, että mitä Mutsi siinä teki, mutta Mutsi osti sille mun ensimmäisen asunnon ja sitten seuraavana päivänä sinne tuli vuokralaiset ja mä jatkoin mun ihan normaalia elämääni. Ja sitten sen jälkeen siinä meni ehkä 6-7 vuotta kun mä olin aika paljon, tai ne vuokralaiset, ketkä siellä oli ollut, kun Mutsi oli pyörittänyt sitä bisnestä siellä, niin, niin ne oli aika paljon kerännyt lyhentää jo sitä mun asunnon lainaa. Sitten kun mm. mun tuli itsellä eka kertaa semmoinen olla, että hei, mä haluaisin oikeasti nyt tota, ostaa itselleni asunnon. Ja tietenkin mulla oli heti semmoinen fiilis, että, tämän pitää olla maailman paras ja magein. Ja mulla oli semmoinen ajatus, että ei vitsi, että kamppiin rakennetaan oikeasti niin kuin kamppikeskus, tavaratalo ja sinne päälle tulee asunto. Että mä haluan tietenkin sieltä niin kuin itselleni asunnon. Ja sitten mä olin silleen, että niin katoi hintaa, että se oli jo 300 000 euroa. Ja se oli siihen aikaan, kuulkaa pojat, iso raha. <coughs> mä olin silleen, että en mä saa ikinä noin paljon niin kun, pankista lainaa. Mm. Mutta ähäkutti, mulla oli siellä se Malminkartona-asunto, joka oli melkein maksanut itsensä takaisin. Joten mm -mm. mä sain sen sitten pantiksi siihen ensimmäiseen asuntoon. Sitten kun mä astin sen ensimmäisen asunnon, niin niin siinä vaan kävi, että kaksi vuotta, kun siinä kampismalin ollut, niin se arvo oli noussut, noussut jo 500 000 euroa. Okay. Jos sä haluat silleen, niin kun, hyvän tarinan siitä, että miten on niin kuin nopeasti laitettu pieni pankkilaina niin kuin poikimaan, niin se oli tolle, että mutsi pakotti mut ottaa pankkilaina, ostaa asunnon, sitten siellä oli vuokralaiset monet vuotta, makso pois, kiinnitin sen asuntoon, millä mä sitten sain niin kuin oman kämpän. Miten ta... Hyviä vuosia oli, kun voitte kuvitella. Miten on tänä päivänä, onko sulla monta asuntoa omistuksessa? On, mulla aika monta. Kyllä mä aika pitkällä mun firmoillani on ostanut noita. Oletko laskenut että minkä tyyppistä tuottoa sä oot pystynyt tekemään, onko sulla jotain tarkkoja laskelmia omanpa, oman pääoman tuotoille sun muille vai onko se enemmän ei, sellaista niinku nautintoa tekemisestä? Mulla on, vaan, mulla on vaan nautintoa tekemiseen tai siis ei siinä ole mitään nautintoa oikeasti niin vuokra-asuntojen pyörittämisessä. Mä ehkä enemmän ajattelen sitä sillä tavalla, että että mieluummin kun antaa se rahan seistä siellä omalla tilillä, niin sitten ostaa niillä sitten tietysti tommosia yksijöitä opiskelijakaupungeista, mihin saa varmaan vuokralaisia. Ei mitään riistohintaa, vaan oikeastaan ehkä enemmän sillä tavalla, että ne pystyy pyörittämään maksaa yhtiövastikkeita. siitä jää mm. vähän niin kuin mm. pahan päivän varalle, jos sinne pitää ostaa joku jääkaapi pitää joku muu vastaava. Että se on niin kuin oma juttunsa. sitten sen jälkeen tässä vasemmalla kädellä koko ajan ehkä snadisti ottaa niin kuin pankkilainaa, kun löytyy joku hyvä kohde ja sitten niin kuin sillä taas ostaa yksiöitä ja yrittää ehkä näillä muilla rahoilla omalla tekemisellä sitten lyhentää niitä lainoja sille, että tota. Eli se on kiinteistösijoittaja. kiinteistö sijoittaja, sijoittaa osakkeisiin ollenkaan? En. En, enkä kryptovaluuttaan. Mutta mä oon sijoittanut helvetin moneen startuppiin, jotka on ollut ihan paskoja jo silloin niin ajatuksena ja idea, kun ne on laitettu pystyyn. Ja sitten ne on sitä ollut sitten ihan loppupeleissä. Miksi sä oot sijoittanut niin? No en mä tiedä. Mä oon kyllä niin jotenkin silleen, niin kuin tiedäksä, että, että, kun sä tuut mulle tällä, että ja tosi mahtava tavata. Mulla on oikeasti ihan mahtava idea. Että mulla on tämmöinen laite, millä pystyy oikeasti niin mittaamaan, että missä päin tavaratalo on, kuinka paljon ihmisiä. Me saadaan tästä tämmöistä, tämmöistä dataa. Ja tää oli jossain kohtaa oikeasti niin tosi hieno juttu. Mä oon, että ihan mahtava. Vaan. Mä tähän 20 tonnin messi. Tää on mahtava juttu. Lähetään tekemään. Sitten vähän kuluttua tulee puhelu. Hei, semmonen juttu jo. se mittari, mikä mulla oli? Joo. Niin me nyt huomattiin semmonen juttu, että tämä ei olekaan niinku ihan silleen niinku, tämmönen niinku uusi juttu alalla. Mutta me keksittiin semmonen juttu, että kun tämän mittarin kiinnittää ää, golf ää, tohon kriinin lippuun päähän, niin kun se heilahtaa, niin me saadaan siitä semmoista dataa, että me nähdään, että missä kohtaa golfkentällä on ruuhkaa. Sit mä oon silleen, Mennäänkö me nyt siihen suuntaan? Sitten, Joo, mennään. Mä ajattelin, että no ei muuta jätkät, kun antakaa mennä. Seuraavaksi tulee sille, hei, ollaan jenkeissä. Ja nyt on kova veto päällä. Me ollaan käyty Jenkkiläisillä golfkentöllä. Täällä, täällä, tykätään tästä. Ja sitten seuraava tuli, rahat on loppu, virva menee ja jo konkurssi. Mä ajattelin, että no ei se mitään. Semmoista, se on. Mutta niin mä tarkoitan, että joskus mun sijoittaminen on ollut tollastakin. Nyt sitten ne osakkeet, niin kuin sä sanoit, että ei se niin kiva ole se asuntojen vuokraaminen ja sehän hmm. aika vaivalloista sitten verrattuna johonkin osake- tai osakerahastosijoittamiseen, mm. niin miksi sä et ole sit käyttänyt sitä samaa pääomaa vielä kun sä sanoit, että sä et ole mitannut tuottoja, niin sillä että sä laittaisit ne kaikki osakkeisiin, vaikka sinnekin ottaa pikkasen lainaa mukaan. En mä tiedä. Mun on appiukko, on australialainen. Australiassa ei makseta eläkettä, vaan Australiassa idea -ajatus on okay. se, että jokainen niin kuin, keräisi vähän sukavarteen rahaa. Ja siellä on tapana se, että kaikki sijoittaa niin kuin, niihin osakkeisiin ja. niin kuin, rahaa. Silleen. Ja tietenkin varmoihin ja hyvin kohteisiin. Ja sitten jonain kauniina päivänä, kun tulee eläke, niin sit niitä voi vähän kässätä ulos ja kaikkea muuta. Ja sitten jossain kohtaa tulee hirveä IT-kupla, ja sitten sen jälkeen sun eläkkeestä katoo yhtäkkiä paniikissa puolet pois. Ja tiedätkö, mulla on jäänyt vaan niinku tuommoisia kauhuskenaarioita, että mun ajatus siitä, että mun rahat pyörii jossain niinku, tiedätkö, pörssikursseissa ja muissa versus se, että mulla on niinku Lahdessa samassa talossa neljä yksiöä missä on vuokralaiset, niin se on jotenkin mulle semmoinen mm. niin se valinta. On, Peter Lynch on sanonut, että asunt, ensi, ensiasunto on sen takia paras sijoitus suurimmalle osalle, koska se on suoja niiltä psykologisilta ikään kuin oikuilta, mitä tavallisella tai suurimmalla osalla ihmisistä on. Koska osakepoimintahan, jos sä aloitat sen tarpeeksi nuorena, niin se tavallaan tuottaa odotus kun se on paras osakkeissa, indeksit on, jos sä hajautat, niin tosi turvallisia pitkälyöksyllä mutta siinä tulee just se iso ongelma, minkä satoit esille, että kyllähän suosit stressaa, jos sä seuraat ja sä et oo niin perillä siitä. Mm. Sen takia suurimmalle osalle asunnot voi olla jopa parempi, koska asuntojen siinä oven yläpuolella ei lue sitä hintaa, mm. joka koko ajan pomppii ylös alas. Ja samaa startupissa, koska tavallaan startup-sijoittaminen on sekä sijoittaminen, Lähes tismalleen sama asia, hmm. mutta osakkeet on tosi likvidejä, koska sä voit ostaa ja myydä niitä niinku sijoittajien kesken niitä startuppeihin. Sulla ei ole niinku joka minuutti joku soittamassa niinku hmm. sen hetkistä hintaa sitä startupista, niin se voi olla myös niinku helpompaa psykologisesti, vaikka siinä on tosi paljon enemmän riskiä sen niinku liiketoiminnan kannalta. Mutta pojat, eihän tämä eroa mitenkään raveista, mitä mä rakastan yli kaiken. Sulla tulee siihen eri firmoja, missä on erilaisia tota, kertoimia. Ne. Sä näet, että tuolla on oikeasti ihan paska firma, mutta sä oot kuullut huhua, että oikeasti se firma saattaa oikeasti pärjää tässä. Ja sit sä betsaat siihen. Ja sit sen sä näet, kun se sun firma vetää siellä. Ja sit se loppujen lopuksi saattaa tulla maalia ja tuoda sun rahat kahdeksan kertoimisena. Ja mutta odotusarvo ei ole positiivinen Ei ollutkaan, mutta et sen takia, että sä voitkin pelaa varman paljon ja pelaa sitä 1,6-kertoimista, niin että et sekin on vähän niin ja näin. Tämä, <tii> se Tämä, Tämä ei ollut sijoitusvinkkejä. Ei, ole. ei, sijoitus ei. ei, mä tarkoitan vaan siis silleen, niin kuin, että mä en ehkä, niin kuin mä sanoin, mä oon tosi impulsiivinen, mä en jaksa niin kuin, mä tykkään tuosta niin kuin lyhythetkisistä sijoituksista, mä haluan nähdä niin kuin, että tuleeko se raha maaliin sille niin viiden minuutin kuluttua. Kun, kun on selvä, sä tykkäät niin sellaisista dopamiinihöyryistä, niin. asiaa, että nautintoa, mutta se, se miettiä, että jos se on se, mikä tuo sulle nautintoa, niin sitten saatat sen sijoitetun pääoman niihin raveihin, saatat sen suoraan lähtöpisteestä kuluna, laskelmoit sen silleen, että nämä aina hävitään, niin sitten sä voit periaatteessa pelata aina turvallisesti, koska sä oot laskenut siihen hävityksi. Meidän pitäisi siis tulla täällä kolmas tunti vielä, jos tota, mä kertoisin teille, että miten aikoinaan mä rupesin järjestää tämmöisiä ravibusseja, mitä mä vein 50 ihmistä aina kerralla vermoon keskiviikkosi. Ja se, että miten se päättyy, mutta se joskus niin kuin oikeasti niin kuin Kal- Ot- kaljan äärellä Ja otet, otetaan siitä ihan niin erillinen. Joo. sessio. Mikä on eniten rahaa, mitä sä oot voittanut ra- niin ravi tällä tälleen veikkauksessa? Niin – kuin Brikkoa pitäisi kyllä oikeesti päästä. Mm, mä en ikin käynyt. Terveti, kun mä, mä tutustuin sohon, niin tuli heti sellainen, että vitsi, että on siis Siis on, on Kalevan kadulla. Kadu. Siis on Kalevan kadulla. Tulkaa vaan sisään. Sitä siellä kai on, kai. eihän kumpikaan sota pianoa. – No ei ainakaan, <laughs> ei ainakaan silleen, että okay, koska siellä, siellä, on, siellä on aina pieno, niin open piano, että jos tuntuu siltä, että haluaa päästä soittamaan. Siellä oikeasti ihmiset tulee välillä. Tiedätkö, kun keskellä arkea, niin ne saattaa tulla sisään, ottaa lasi viini, avaa pieno ja soittelee pieno. Sen takia, että ne on ehkä himassa joskus, tiedätkö, nuoruudessa on soitellut pieno, niin sitä on kiva tulla soittaa. Sitten siellä on ihmisiä, jotka ottaa viiniä ja katsoo, että vitsi, joku tuli soittaa pianoa. saattaa mm. olla ihan sika hyvä. No. Niin se on ihan älytön juttu, että yhtäkkiä keskiviikkona kello 16-15 olla tuommoinen tunnelmassa baarista. Se on mullekaan siintohimo. Onko sulla mitään muita tähän pihviin liittyen vai voinko esittää, voinko esittää, se, tota, No sulla oli joku kysymys äsken Ai Hain niin totta. Oli... Ei mikään niin. Keske. niin. Ra Ravit, sä sanoit, että joku tykkäät kun lyödä vetoa hevosista, niin mikä on paras voitto, mikä sä oot ikinä saanut? No, Toton SM-kisat äh, 2009 mä pääsin sinne toimittajana villillä kortilla sisään. Ja kun mä tulin sinne sisään, niin ensimmäiseksi Hesarin toimittaja tuli kysymään sieltä, että no niin, jaa jo linnun, on tullut Toton se millä fiiliksellä sä lähdet tänne? Mä sanoin, että mä lähden mahtavalla fiiliksellä. Jos tänään tulee rahaa, niin tota, mitä aiot tehdä voittosummalla? Ja kun, niin kuin mä sanoin, niin se oli sitä aikaa, kun ei ollut vielä lapsia, mä aika paljon kiersin baareissa ja festareissa ja muissa, niin mä ajattelin, että mä vähän niin kuin kiillotan, tiedätkö? mun niin kuin mainetta, mä sanoin, että mitä jo Linnunmaa on semmoinen mies, että jos ikinä mä voitan rahaa, niin mä la laitan sen ehdottomasti hyvän tekeväisyyttä. Sitä kysyi silleen, no mikä on se kohde, mihin se menee? Ja mä olin silleen, että Mahtavaa. Mä olin just aamulla lukenut uutisen Movember-kampanjasta. Se oli silloin rantautunut Suomeen, että miehet kasvattaa niin kuin viiksiä ja Joo. kerää rahaa eturahassa niin hoito. Niin mä sanoin tälle Movember-kampanja, niin kaikki rahat, mitä tulee, menee movember kampanja Hän oli silleen, että no ihan mahtavaa, kiitos, mä laitan sen ylös. No sitten se ilta meni eteenpäin ja sitten otettiin sinne viiniä ja syöttiin pihviä ja tiedät, sä, ammuttiin ihan sokkona tota, tota, niitä betsejä sisään. Ja niinhän siinä kävi loppujen lopuksi, että tota, oli tämmöinen niinku aloittajan tuuri, että mä tulin tokaksi ja mä voitin 9200 euroa. Mä sen sekin kanssa tälleen siellä lavalle, oli 9200 euroa, se Hesarin toimittaja näytti mulle tälleen, jessi, mä olin silleen, että... ja mä lahjoitin silloin 9200 euroa eturahossa syvän tutkimuksen hoitoon. Mä en tiedä, onko mä tänä päivänäkin vielä Movemberin varmaan yksi suurimmista niin kuin, hyvän tekijöistä. upea. Aika, solittari. Joo. tulee hyvä tiikko. Mun piti Raveist vielä sanoa, että mä itse Mä muistin tavasti just, mä itse ajanut yksi ravikärry hevosta, koska siis tyttöystävä on yrittäjä hevosalalla ja mä pääsin tällaista mahdollisuutta kokeilemaan, siitä on TikTok-video, se menestyi oikein hyvin, Et vähän Joo. niin kuin liian moni silmapari on jopa nähnyt sen No niin, mahtaa. Mä oon joskus päässyt semmoista niinku duo-vaunua ajamaan, missä ohjastaan takana niinku varmistaa, ettei se nyt ihan perselle mene. Mutta mä ymmärsin myös siis se, mitä jengi ei ymmärrä, oikeasti se hevonen liikkuu kuin auto, että kun sä vedät tästä, niin se hevonen lähtee kun sä vedät tästä, niin se lähtee tonne. Sosiiis, kyllä, ne kuskit, kyllä, ne kuskit, on niin kuin aika ammattitaitoisia, että kun ne lähtee ne hevoset oikeasti 150 kilsaa tunnissa, ja ne yrittää oikeasti siellä niin kuin hahmotella että, ja löytää omiin paikkoja, niin on se jotenkin niin kuin ihan älytöntä mm. kylmäpäisyyttä ja sitten ammattitaitoa ja jotain ihan älyttömän hienoa, mitä mä rakastan katsoa. Mä en ole ikinä ollut livenä, mutta pitäisi joskus käydä ravi. Totta, Ai, sinne sitten. Nyt on Eik... Rikko ja Raviristi. Mi, niin kuin... mi, Missä vaiheessa vuotta se oli se? Ravi? Se on toukokuun vika viikolla. Eli tuota... Ja sitä edellisenä viikonloppuna on Extreme Run Lahdessa. Tervetuloa sinne. Tämä tuli yhtäkkiä, joo, <laughs> Linna, kaupallinen yhtiö. Ai, niin sä jatkuu. kävit Jengi viihtyy podcastissa. Eikö sinne ole Lärvine ja Atte ja nääkin? Eikö ne ole nyt siihen seuraavaan ne lupautu? Tulee? Kyllä sinne on aika moni on lupautunut lähteä. Katsotaan sitten, että ketä siellä Turun satamassa on silloin. Silloin tota toukokuun viikonloppu, kun lähdetään. Muistaakseni on 24. päivä. Kaikki podcastit lupautuu, sinne tulee missä käyt vieraan. Kyllä. Ja mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? Vitsi, Mä en ole niin kuin koskaan jaksanut edes nähdä vaivaa ja aikaa niin kuin tutustuakseni niihin, mutta mm. ei tässä ole tieträ, hirveän montaa päivää, kun mä kävin googlettamassa, kun en mä hirveästi mitään muuta tienä kuin Ethereumin ja tota Bitcoinin, niin mä kävin katsomassa ihan mielenkiintoista, että mikä on Bitcoinin arvo. Mm. Niin, niin tota, et kyllä mä silleen niin kuin olen pikkusen katsonut, mutta en mä kyllä ihan välttämättä. Niin kuin. Ne vois sopia sun luonteelle, kun sä oot niin ihminen. joo. Kyllä mä oon niinku, kyllä todella moni mun ystävää niinku kysynyt sille, laitetaan nyt jaa jo tonni johonkin tilille ja ostetaan oikeasti ihan randomisti kaikkea. Mä mitä sitten? Me käydään joka päivä katsoa mihin suuntaan, ne menee alasta ylös ja se on ihan jees. Mulla oli joskus oikeasti, mä pelasin tosi paljon uhkapelejä ja mä yhtäkkiä huomasin niin semmoisen jutun, että sen uhkapelin pystyy siirtämään siis sinällään tähän yrittämiseen. Että jos mä tänään markkinoin, että tänään on kaksi drinkkiä yhden hinnalla brikkos, niin huomenna aamulla kun mä herään, niin mä ensimmäiseksi avaan eilisen illan myynnin ja mä katson tälleen, näin, että kuinka monta kauppaa on tullut. Ja se riittää mulle mm. tänä päivänä Mut Se on ihan sikasiisti yrittämisessä että mä pystyn itse vaikuttamaan siihen lopputulokseen mm. omalla Joo. markkinoinnilla. Kyllä. Mahtavaa mutta hei, jakso on saapunut päätökseensä. Maraton. No ei Kiitos, ihan pal maraton. kiitos paljon. Ja hei, kiitos, oli, tosi oli ollut. Tämänä, tekemisen. kiitos, tosi, kiva teille tekemiseen. Kiitos, paljon. Tämä oli niinku ihan huikea juttu. Kiitos rakkaat kuuntelijat ja katsojat. Jos olette vielä linjoilla ja meillä on yksi pyyntö, tilatkaa meidän YouTube-kanavasta, että YouTubessa ja Spotifyssa, Apple Podcastissa, kaikkialla voi aloittaa tilaamaan vai mitä jaa jo. Ehdottomasti ja Lypsytube kanssa tilauksessa. Totta, laittakaa Tokai. Lypsytube ja mitä, mitä muita nyt Pelaa vielä kautta. Kautta. Pelaa, Pelaa kakkosta, Instagramissa ja mulla on TikTokki on vähän aluilla. Me no voidaan antaa TikTokkiin vinkkiä. Joo, siellä, on joku, siellä joku, siellä 75 000 seuraa, niin ottakaa se. Anna kanssa. sulla enemmän seuraa kuin meillä siellä. <laughs> no niin, se meni siinä. joo, just näin. Right. Niin. mutta kiitos Jaajo, kiitos kuuntelijoita. Te nähdään Kuulemme ensi kerralla. Moikka morjus. Hyvää jätkä.